Mahtuu vielä porukkaa fiksittiin korjaamaan Suomea. Nyt on viimeiset hetket käsillä. Kuullaan rummusoiton suuntaan, Suomen lippujen suuntaan muutkin, tänne mahtuu hyvin. Tilaa on paljon ja hyvää porukkaa. Seuraavaan saadaan vielä enemmän. Täällä on mahtavaa, mahtava reiniki ja täällä on pienelläkin porukkaa. Onhan tässä nyt vähän se, jos siellä eduskuntatalolla sitten on vähän enemmän porukkaa. Se voi olla mahdollista. On niin kuuma, kato, niin ei monekaan jaksa kävellä sitten tämmöstä pidempää matkaa. Yeah.
heitä niitä tänne eduskuntatalon suuntaan, vaan Mannerheimintien suuntaan. Ja sitten Suomen neidolle voisi mennä tänne puolella. Kiitos. Laitetaan tää nyt kuntoon sitten. Siellä on keltaiset narut. Osallistujat ei saa tulla tänne päin. Rumuttajat vois tulla tänne. No niin, nyt kun odottaa samaan aikaan, meidän ohjelma alkaa. Oho. Se ei ole kyllä ihan hyvin toi. Okei, tämä rumuttajat sitten voisi esittää heidän ryhmä. Tämä on aika mahdoton esittäyty silleen, me ollaan vaan Suomen kansalaisia. Tänään tavattiin täällä puhuttuun ekaa kertoa. Kaikki varmaan tietää, mistä tultiin tänne. Eli organisaatioista eri klikeistä. Onko meillä jotain yhdistäviä tekijöitä? Sunkaan me ollaan samassa yhdistyksessä. Heippa vaan kaikki. Ja päätettiin pistää tällainen rumpuri. Päätettiin nimeksi Drumming for Freedom. Ja sitten alaliitteenä aina välillä vaihtuu otsikko. VVD:hän tulee ensimmäistä kertaa kunnolla. Nyt oli tarkoitus tänään vaan palaverata ja laittaa tää käyntiin. Tehdä mainoksia sitten VVD:hän. Ja toivon, että mahdollisimman moni ihmisistä tulisi soittamaan. Ei tarvi olla rumpu. Voi olla mikä tahansa soitin. Voi pitää ääntä ja tanssia ja laulaa. Ja me ollaan luonnollisesti aina vain performanssitaiteilijoita. Joo, kiitos. No niin, nyt se on. Vähän säätöä oli.
kylmä, niin voi vähän lämmitellä huutamalla fix it! Fix it! Fix it! Fix it! Fix it! Fix it! Vapaus takas! Vapaus takas! Fix it! Fix it! Fix it! Fix it! Kaatua saata. Fix it! Vähän tuulee. EU ulos! Eurot roskiin! Parkat takas!
Oo, ei täällä yhtään tuule. Oikeastaan ihan tekee hyvää kyllä tuuli. Sulkaa korpeimme kuiskintaa, kylmien järvien kuiskintaa. Heidänpä mainetta mainivat muot, koskien ärjyt ja sulkeat suot. Muistakaa peukkua painaa striimille. Kentimme
Ympäri Suomen sekä kotikatsomossa olevat katsojat. Minun nimeni on Helena Tanaka, olen aktivisti ja toimin Fixitin pääjärjestäjänä. Toivotan kaikille tervetuloa tapahtumaan. On hienoa olla tässä tänään, sillä tämä on todella tärkeä päivä. Kokonumme kolmatta kertaa Fixitin mielenosoitukseen. Meidän vaatimuksemme on Suomen ero eurosta ja Suomi irti EU:sta. Nyt on aikaa. Herätellään kotikatsomossa oleva katsojat. Boomerin ryhmä, jota pääministerimme kutsuu kansanryhmästä. Työntekijät, jotka maksavat veroa, mutta eivät pysty ostamaan vieläkin sähköautoa. Ihmiset, jotka todistavat, kuinka paljon leipäjonot kasvavat. Näitä ihmisiä kutsumme Suomen kansa, veronmaksajia, isiä ja äitejä, mummoja ja pappoja. Vaikka emme ikinä kuule hallituksen puolesta kiitosta, vaan jopa pidentävät meidän eläkeikämme. Kutsun tätä Suomen tapa orjuudeksi. Muistan, kun tulin Suomeen Indonesiasta tammikuussa vuonna 2001. Silloin oli Suomen markan aikana. Ja samana vuonna siirryttiin euroon. Minä juuri opin, miten vaihtaa valuuttaa rupiahista markkaan. Sitten jouduin samana vuonna opetella rupiahista euroon. Tämä on haastavaa mamuille. Huomasin, että banaanin hinta yhtäkkiä kalimpi eurona ja yhdellä eurolla ei saa paljon mitään, vaikka se oli 6 markkaa.
Euro toi ongelman vanhuksille, jotka olivat tottuneet elää markan kanssa. Valuutan vaihdossa seurasi inflaatio hinnassa. Kaikki on kalimpa euronna ja palkkaa tuntui pieneltä. Ihmettelin, miksi Suomen piti vaihtaa valuutta, vaikka edellinen Suomen markka toimi hyvin ja sillä oli arvoa. Tajusin, että se tapahtuu, koska Suomi liittyy EU:hun. En tiennyt, miten ja milloin, koska pappa ja mummu eivät ole sanoneet asiasta mitään. Vuosia on jo mennyt. Silti minulla on vieläkin Suomen markka minun lompakossa muistona. Ja toivon, että voin vielä ostaa uudestaan banaania sillä rahalla. Nykyään olen tutustunut enemmän EU-toimintaan. On luotu kaupaliitoa, mutta lopussa EU tekee omat säännöt. Ja kaikkia jäsenmaiden pitää noudattaa heidän sääntöjä. Kaupaliitto on vain sivutuotte. EU-määrä metsä hakataan, lehmiä kasvatetaan, vesien ja jätevesien käsittelyä, laiteiden CE-merkintoja ja köyhien pitäisi vaihtaa autonsa sähköisiin ilmastonmuutoksen takia. Millä rahalla osta, kun ruoan hinnat kallistuvat? Onko EU-määräys tärkeämpi kuin kansan hyvinvointi? Tämä on todella julma. EU ja korkea jäsenmaksu pakota Suomen kanssa tekemään enemmän töitä, pienemmällä palkalla ja huonommilla eläkeillä. Samalla EUn ihmiskaupan toiminta pakota jäsenmaita ottamaan tietyn määrän pakolaisia. Sakko uhalla, jos kieltäytyy. Lisäksi ID 2020 ja koronapassi tuli esille. Mitä nyt seuraavaksi, kun apinarokko kiertää? Tasko keksivät uuden idean, miten rokota porukka ja joku uusi digipassi. Kansan pelko on, että Suomi pitää koko ajan maksaa muiden jäsenmaiden eläminen elpumispaketissa ja samalla olemme pakotettu maksamaan isompaa veroa kuin muut jäsenmaat. Liitovaltio edistyy koko ajan EU-maissa. Suomen lipua ei saa pitää näkyvillä EU:ssa, vaikka Ukrainan saa. EU-kaupan liitona ei toimi, kuten on toivottu, vaan on diktaturinen ja monopoli Saksan kaupassa on kasvanut. Suomen identiteetti on minulle tärkeä, koska rakastan tätä maata. Rakauteni Suomen ei mitata sillä, missä olen syntynyt, vaan sillä, missä olen valmis elämään ja taistelemaan kuoleman asti. Nostamme hihat ja katsokaa Suomen tilannetta. Suomi ei ole kehitysmaa, näin väitetään. Mutta todellisuudessa kaikkien ulkomaan lainakorkojen jälkeen Suomi pysyy samana. Jopa palvelu ja infra Suomessa on huonossa kunnossa. Lääkärin käyntiä pitää jonottaa monta kuukautta. Mielenterveyspotilaan määrät kasvavat. Eli tämä on kuin kehitysmaissa. Meidän Suomi tarvitsee apuamme. Miksi pitää olla EU:ssa, kun emme saa paljon mitään hyötyä? Tällä hetkellä Suomi toimii muiden laskujen maksajana. Tiedän, että pääministerillä on kiire vastaamaan kaiken kysymykseen hänen bilekohuista. Tämä on vielä huolestuttavampaa, kun Suomessa oleva pääministeri kuuluu jauhojengille. Annammeko EU tai Naton johtaa koko Suomea, kun Niinistöllä on kiire valmistautumaan eläkeseen ja Marinilla on suunnittelemaan viileitä. Mutta tässä hetkessä kiitän teitä kaikkia, että pääsitte osallistumaan tänä tärkeänä Suomi isti irti eurosta ja EU:sta päivänä. Tapahtuman järjestäjät järjestävät ruokailua pientä korvausta vastaan tältä katoksesta tuolla puolella, esimerkiksi makara, kahvia ja pulla. Nyt me jatkamme ohjelmamme eteenpäin. Nostakaa lippu korkealle ja antakaa aplodit ensimmäiselle puhujallemme, diplomi-insinööri Jali Raitalle. Aplodit Jali.
arvoisat läsnäolijat. Otan mikrofonia vähän ylemmäs. Voin puhua paremmin. Niin. Otan ensin hattuni pois kunnioituksena läsnäolijoille ja tälle arvokkaalle tilaisuudelle, johon te olette tulleet nyt kuuntelemaan toivon mukaan uusia tärkeitä asioita. Eikö kuulu? No, mä puhun lähemmäs tätä mikrofonia. Niin, otin hattuni pois kunnioituksena läsnäolijoille ja arvokkaalle tilaisuudelle. Minulla on mukanani täällä myrskylyhty. Sille on kaksi symbolia. Ensinnäkin oli tarkoitus, että täällä olisi voinut olla tervaparat palamassa. Symbolina. Ai ei vai. Vanhasta. Nää katon kallista ruokaa nykyään niin pakkaa. Vainovalkeista, jotka sytytettiin pari tuhatta vuotta sitten, kun vihollinen oli lähestymässä. Nyt kun siihen ei saatu lupaa näihin tervapatoihin, niin symboloikoon nyt sitten tämä myrskylyhty sitä. Toinen symboli on se, että Matteuksen evankeliumissa on kiinnitetty huomiota siihen Jeesuksen vuorisaarnassa, eikä lampua, kun se sytytetään, panna lakanalle, vaan lampun jalkaan. Siitä sen valo loistaa kaikille huoneessa oleville. Nyt on tärkeää, että näistä asioista, joista harvemmin käy tietävät enemmän ja paremmin kuin minä, niin tulisivat ulos ja kertoisivat asioistaan ja näkemyksistään. Ja nyt menen varsinaisesti tähän esitykseeni, arvoisat kuulijat, ja erityisesti pääministeri Sanna Marinille. Bileet ovat loppu. No money, no music. Eli kun ei ole rahaa, niin ei ole musiikkia. Tai no money, no honey. Eli kun ei ole rahaa, niin ei ole hunajaa. Pääministerillä ei myöskään ole vapaa-aikaa. Hän on kansakunnan palveluksessa 24 tuntia vuorokaudessa 7 päivää viikossa. Suomi on korviaan myöten veloissa. Valtion velta tulee olemaan 140 miljardia. Yksityisten talouksien kokonaisvelka lienee 150 miljardia. Olemme hylänneet juutalaiskristillisen arvopohjamme. Perheinstituutio on tuhottu. Tilalle on tuotu monikulttuurista höttöä. Päättäjiemme tilannearviointi on aivan pielessä. Professori, ex-ulkoministeri Keijo Korhonen piti Suomea mielisairaalana, jota potilaat johtavat. Mannerheim piti Suomea jo 30-luvulla puoliherrojen maana. Nyt tuo toinenkin puolisko on hävinnyt. Valheita esitetään ja ymmärtämättömyyttä on korkealla tasolla. Eversti EVP Martti J. Kari, joka oli pääesikunnassa sotilastiedustelussa, puhuu sekavia, ettei Suomia auttanut kukaan talvisodassa. Ratkaisevin apu tuli Saksasta. Hitler lähetti ultimaatumin Stalinille maaliskuussa 1940. Rauha Suomen kanssa olisi tehtävä heti. Hitlerillä oli 250 Stukaa syöksypommittaja valmiina pommit lastattuina Puolan kentillä hyökkäämään puna-armeijan kimppuun. Tätä ennen Saksa oli myöntänyt 10 miljoonan silloisen Saksan markan lainan kaikkien tarvikkeiden ostoon. Kauppahuoneella oli vapaat kädet. Rauha tehtiinkin sitten 12. päivä maaliskuuta 1940. Ruotsin vapaaehtoiset vastasivat talvisodassa Lapin puolustuksesta. Ruotsin lentokonetehdas, saksalaisen Junkersin tytäryhtiö, kokosi Suomelle lentokoneita teknisenä johtajana Marskin sisaren poika. Italiakin auttoi meitä. Siitä on Pirkko Kanervan väitöskirjassa.
Asiakokonaisuudesta on kirjoittanut Erkki Hautamäki kirjallaan Suomi myrskyn silmässä. Kannattaa lukea. Uniperin ja Fortumin katastrofissa, jossa yhteiskuntaa joutuu maksumieheksi, uskotaan olevan kyse vain energiaongelmasta. Raakaöljy ja maakaasu ovat kuitenkin ei vain energialähteet, vaan kemian teollisuuden tärkeä raaka-aine. Ilman noita ei voida tehdä lannoitteita, lääkkeitä, muoviputkia, renkaita, muita muovituotteita ja niin edelleen. Lähes kaikissa pakkauksissa käytetään muovia. Jos ei ole pakkauksia, niin tuotteita ei voida pakata jakeluun. Sellu- ja paperiteollisuus pysähtyy, jos ei ole kemikaaleja. Sellaista logistiikkaohjelmaa ei ole olemassa, jotta tiedettäisiin, missä kaikessa raakaöljy ja maakaasu ovat raaka-aineina ja missä pullonkaurat syntyvät, keskeyttäen tuotantoja. Teollisuus on omaksunut JOT, eli juuri oikeaan aikaan, strategian. Mitään välivarastoja ei ole. Tuotanto siis pysähtyy, jos alkutuotteita ja lisäaineita ei ole. Kun tuotanto pysähtyy, niin käynnistäminen uudelleen on kallista ja hankalaa. Monet Euroopan jalostamot ovat myös trimmattu venäläiselle raakaöljylle. Prosessin muuttaminen muulle raaka-aineelle vie vuosia ja on kallista. Edessä on massiivinen katastrofi. Kaikkien ongelmien äiti on Euroopan unioni. Unioni on suunnitelma taloutta, kommunistinen järjestelmä, kuten Neuvostoliiton Gosplan. Direktiiveillä ohjataan jäsenvaltioita diktatorisesti. Entinen Hesarin päätoimittaja Öyre Niiniluoto on kirjassaan Mitä on olla suomalainen jo tuolloin pitänyt suunnitteilla olevaa Euroopan unionia hulluna ideana. Eurooppaa ei voitaisi johtaa yhdestä konttorista Brysselissä. Öyre Niiniluoto sitten menehtyikin sydänkohtaukseen työmatkallaan Etelä-Afrikassa. Euroopan unionia on pidetty toisen maailmansodan päättämisen rauhan prosessina. Suomella ei olisi ollut mitään syytä sotkeutua. Sillä Suomen osalta toinen maailmansota päättyi jo 19. syyskuuta 1944 välirauhan sopimuksella Neuvostoliiton ja Iso-Britannian välillä, ja joka rauha solmittiin lopullisesti 10. helmikuuta 1947 Pariisissa Suomen ja 12 vastapuolen kesken. Rauhansopimuksen ehtojen mukaan Suomi menetti Neuvostoliitolle alueita ja maksoi mittavat sotakorvaukset. Suomen ei olisi pitänyt ja tarvinnut liittyä poliittiseen yhteisöön Euroopan unioniin. Liittymiseen on sisältynyt lukuisia petoksia, joista Jorma Jaakkola on tehnyt selvitystä kotisivullaan jormajaakkola.fi. Koska liittymisemme Euroopan unioniin on tehty petoksella, niin meidän ei edes pitäisi käydä mitään eroprosessia, vaan yksinkertaisesti irtautua Euroopan unionista eurosta. Liittymisen esteenä Euroopan unioniin oli Pariisin rauhansopimus vuodelta 1947. Tämä on todettu UM:n arkistoissa olevissa aluksi 20 vuodeksi salaisiksi julistetuissa PAX-asiakirjoissa. UM:n PAX-puhemies René Nyberg on virheellisesti väittänyt, että hallitus olisi kokouksessaan muuttanut tai mitätöinyt Pariisin rauhansopimusta. Tuo valhe edelleen elää. Mitään tällaista hallituksen kokousta ei edes ole ollut. Elinkeinoelämämme tarvitsee ulkomaisia tilauksia. Kaupankäynti sanktioituihin maihin tulee käynnistää täysimääräisesti ja uudelleen osana Pariisin rauhansopimuksen kolmannen artiklan ja talvisodan päättäneen Moskovan vuoden 1940 rauhansopimuksen kolmannen artiklan velvoitteita ja oikeuksia. Odotetaan, jotka ovat seuraavia.
kolmas artikla, siis Pariisin rauhansopimuksesta. Välirauhansopimuksen mukaisesti saatetaan Neuvostoliiton ja Suomen välillä 12. päivä maaliskuuta 1940 tehty rauhansopimus jälleen voimaan, kuitenkin niin, että mainitun sopimuksen 4, 5 ja 6 artikla korvataan tämän sopimuksen kahdella toisella ja neljännillä artikloilla. No sitten kolmas artikla, talvisodan Moskovan vuoden 1940 rauhansopimuksesta. Molemmat sopimuspuolet sitoutuvat kumpikin puolestaan pidättymään kaikesta hyökkäyksestä toistansa vastaan ja olemaan tekemättä mitään liittoja tai osallistumasta koalitioliittymiin, jotka ovat suunnatut jompaa kumpaa sopimuspuolta vastaan. Suomi voi kasvojaan menettämättä ylläpitää hyviä suhteita kaikkiin maihin. Kylmän sodankin aikana Suomella oli hyvät kauppasuhteet Iranin, Irakin, Pohjois-Korean, Pohjois-Vietnamin, Libyan ja niin edelleen. Nyt Suomi on osana Euroopan unionia tullut osalliseksi jäsenvaltioiden siirtomaissaan harjoittamissa rikoksiin. Käsin kosketeltavaa typeryyttä, suorastaan skitsofreenista ulkopolitiikkaa. Suomi on pilannut hyvän kansainvälisen maineensa. Suhteemme Venäjän federaation ovat nollatilassa. Olemme itse asiassa sotatilassa Venäjän federaation kanssa. Suomi ei kunnioita vuonna 1947 solmittua rauhansopimusta, eikä vuonna 1992 solmittua suhteiden perusteista, hyvistä naapuruussuhteista. Viisumirajoitukset venäläisille turisteille ovat syyntakeetonta menettelyä. Suomi tarvitsee tuloja turismista. Rajoitteet, sanktiot ovat syrjintää ja vastoin Geneven sopimuksia sekä vastoin Pariisin rauhansopimusta. Rajoitteet peruspankkitileille ovat lisäksi vastoin EU-direktiiviä peruspankkitileistä. Lähihistoriamme on vääristelty. Historiamme tärkein dokumentti olisi Marskin muistelma. Marskin kuoltua Haladar Paasoselle annettiin tehtäväksi muotoilla muistelmat uusiksi soveltumaan tuon ajan kylmän sodan realiteetteihin. Asiasta on kirjoitettu Helsingin suomalaisen klubin Marski-sivuille. Eversti Paasonen oli sodan aikana armeijamme tiedustelupäällikkö. Sodan jälkeen hän siirtyi CIA:han. Karme on kuulla, että pääministeri Sanna Marin väittää olemme sodassa Venäjän kanssa ja Suomi oli sen voittanut. Talvisota ja jatkosota käytiin Neuvostoliittoa sekä liittoutuneita valtoja vastaan. Molemmat sodat me hävisimme, toki säilytimme itsenäisyytämme. Olimme sodassa brittien imperiumia vastaan ja jo talvisodassa Ukrainan sosialistista neuvostotasavaltaakin vastaan, jonka seuraajavaltio on nykyinen Ukraina. Raatteen tiellä lahdattiin tuhansittain ukrainalaisia sotilaita. Suomessa nyt asuvat Ukrainan pakolaiset eivät varmaan tiedä tästäkään mitään. Ovat tulleet pakolaisiksi Suomeen, jonka Ukraina aikoi tuota. Amerikan Yhdysvaltoihin olimme tosiasiallisessa sotatilassa, vaikka sotaa ei julistettukaan. Kun Suomi taisteli elämästään Kannaksella puna-armeijan suurhyökkäystä vastaan kesällä 1944, Yhdysvallat katkaisi diplomaattisuhteensa meihin. Viime sotien jälkeen Neuvostoliitto halusi rakentaa hyvät suhteet Suomen kanssa. Kulttuurivaltuuskuntamme matkalla Moskovassa syyskuussa 1945 Stalin lupasi mittavaa kauppasopimusta, kunnes sotakorvaukset on maksettu. Bilateraalikaupalla rakennettiin hyvinvointi Suomi. Presidentti Jeltsin halusi neuvotella luovutetusta Karjalasta Suomelle. Silloinen presidentti Koivisto ei hyväksynyt neuvotteluja. Helsingin telakka on saanut merkittävän jäänmurtajatilauksen venäläiseltä Norilsk Nickel-yhtiöltä. Tilaus odottaa ulkoministeriön entilupaa.
Lisätilauksia olisi vielä 3. Jos telakka ei pääse tekemään jäähuurtajaa, joka on suurin telakalla koskaan rakennettu, Suomesta voi hävitä lopullisesti jäähuurtajat tietotaitoa. Teollisuudelle ovat ehdottoman tärkeitä tilaukset. Vain niillä ylläpidetään kilpailukykyä. Pekka Herlin on todennut kuolemattomasti. Jopa paikallaan pysyminen kilpailussa vaatii kovaa juoksua. Venäjä on tunnustanut virheet Suomea kohtaan. Presidentti Vladimir Putin ensi vierailullaan Suomen presidenttinä laski seppeleen Marskin haudalle ja kukat Kekkosen haudalle. Turvallisuutta ei rakenneta Kekkosen mukaan veräjiä sulkemalla, vaan veräjiä avaamalla. Suomen on palattava Kekkosen aikaiseen puolueettomuuspolitiikkaan ja rakennettava suhteensa uudelleen kaikkiin maihin, erityisesti Venäjän federaation tältä pohjalta. Suomen nykyisessä hortoilussa tulee mieleen juttu pojasta, joka tapettua vanhempansa parkui sitä, että oli orpo. Kiitos. Tuo vaino Valkeasta. Harmi meillä ei osannut lupaa. Meillä piti olla sen tuo Tynnyri ja Tervo, mutta Helsingin poliisi ei antanut lupa meille. Sekä tämä eduskunta, tuo vahtimestari ja sitten Helsingin kaupunki. Ennen kuin seuraava puhuja alkaa puhumaan, voitteko tulee vähän lähempänä tälle keskelle puolelle? Kuuletteko? Jos tulee vähän tänne päin. Joo, eli seuraava puhuja, eläkellä ja luokan opettaja, Jouko Piho. Antakaa aplodit Joukolle. Isänmaalliset suomalaiset, hyvää päivää. Kuten kerroin ensimmäisessä Fixit-mielenosoituksessa 2 vuotta sitten pitämässäni puheessa, minä äänestin vuonna 1994 Suomen Euroopan unioniin, silloiselta nimeltään Euroopan yhteisöön, liittymisen puolesta vajavaisten tietojen ja lapsellisten kuvitelmieni pohjalta, että olisi jotenkin hienoa olla mukana Euroopan unionissa. Perehdyttyäni asiaan paremmin, joitakin vuosia myöhemmin, tulin täysin toisiin ajatuksiin. Eli olen ollut jo pitkään sitä mieltä, että Suomen on parasta erota Euroopan unionista. Koska jäsenyys on jo nyt kaventanut aivan liikaa Suomen itsemääräämisoikeutta ja tehnyt Suomesta unionin kiltin nettomaksajan, joka kustantaa toisten maiden hölmöilyjä. Myös selvästi nähtävissä oleva EU-liittovaltiokehitys huolestuttaa minua. Koska toteutuessaan EU-liittovaltio
vie viimeisetkin itsenäisyyden rippeet pois Suomelta, josta tulee vain diktatuurisen EU:n pohjoinen maakunta, jonka on pakko tehdä täsmälleen niin kuin keskusvalta määrää. Joillekin tämä keskittynyt ja autoritaarinen kehitys on ok, mutta ei minulle. Pieni ja yhtenäinen kansallisvaltio on paljon toimivampi yksikkö kuin eri kansoista koostuva, keskenään jatkuvasti ristiriitainen, eli liian suuri superimperiumi. Poliittisten syiden lisäksi haluan Suomen eroavan EU:sta myös sen takia, että uskon sen olevan kaikkivaltiaan tahto. Eikä vain tahto, vaan Jumala on ilmoittanut profeetallisesti monien eri ihmisten kautta, että Suomi tulee eroamaan Euroopan unionista. Erään henkilön vuonna 2015 näkemän näyn mukaan voi jopa käydä niin, että Suomi ei eroa EU:sta, vaan Suomi erotetaan EU:sta. Näyssä nimittäin näytettiin, että oli joitakin asioita, joita Suomi ei hyväksynyt, jonka jälkeen Suomelle sanottiin, nyt riittää, ja Suomi potkittiin pois unionista. Tämä tulevaisuuden näkymä ei tietenkään toteudu nykyisen EU-myönteisen hallituksen aikana. Kyse on jossain vaiheessa Suomeen tulevasta uudesta hallituksesta, jossa on uskovia, rehellisiä ja isänmaallisia ihmisiä, jotka tuovat eduskunnalle Jumalan mielenmukaisia lakiesityksiä, jotka patriottinen ja vanhurskaita lakeja säätävä eduskunta hyväksyy. Nämä uudet päättäjät tulevat hyväksymään myös Suomen eron Euroopan unionista Suomelle parhaimpana ratkaisuna. Jumala, Suomea, suomalaisia ja teitä kaikkia siunatkoon. No niin, mahtava puhe, kiitos Jouko. Ja tässä pistetään, hei, täälläkin siellä yleisössäkin kaikki suut lämpimäksi nyt. Ja fix it, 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 fix it. EU ulos! Ei kuulu! EU ulos! EU ulos! Hallitus ulos! Hallitus ulos! Vapaus takas! Vapaus takas! Ja kaikki äänet mukaan! Fix it! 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 Suomi vapaaks! Suomi vapaaks! Itsenäisyys takas! Itsenäisyys takas! Itsenäisyys takas! Itsenäisyys takas! Ääntä! Itsenäisyys takas! Itsenäisyys takas! Fix it! Fix it! Fix it! Eurotroskiin! Eurotroskiin! Markat lompakkoon! Markat lompakkoon! Eurotroskiin! Eurotroskiin! Markat lompakkoon! Markat lompakkoon! Fix it! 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 Ja tuolla valmistaudutaan jo lauluun, jossa saatte sanat, niin mukaan vaan joka suu. Pistetään viesti selväksi tähän taloon. Ja tonne tielle kaikille ohikulkijoille, tää koskee meitä kaikkia. Minä rakastan.
sitä sydän vain ymmärtää. Minä rakastan tätä maata, syksy heittua kirpeää. Minä rakastan tätä maata, kun on sielussa routa ja jää. Ja kun puhkeaa sinisiin tähtiin, kevään huumassa hohtavana. Sitä unohda en mitään, tahdon kiitoksen pohjaa. No niin, äsken oli tuo Petri Laksonen, minä rakastan tätä maata. Seuraavaa meillä on kansallispukuesitystä. Kutsun Mia Salikoski ja Taana Taavikki. Taana Talvikki, Mätäs Niemi. Sanonko mä oikein? No niin. Äänimiehet pitäisi antaa sen tuo mikrofonit. Heille kaksi mikrofoni, kiitos. Tämä on yllätys. No niin, nyt tehdään esitystä. Olen maahanmuuttajana ylpeä, kun nähdään tässä Fixitin mielenosoituksessa naiset, jotka ovat valmiit esittelemään teille kansallispukuja. Suomen oikein perinteinen Suomen neitto. Ja tämän minun oikealla puolella oleva naiset, voitte itse esittele, kuka te olette ja mistä sen tuo puku tuli. Tervehdys Suomen kansalaiset.
Moikka, Suomen kansalaiset. Mä olen Mia Salikoski. Mä tulen Porvoosta. Olen Porvoon VKK:n puheenjohtaja. Ja mulla on päällä Munsalan kansallispuku. En ole täältä kotoisin, mistä tämä kansallispuku on, Vaasan läheltä. Mutta olen ylpeä suomalainen nainen. Ja toivoisin, että ihmiset arvostaisivat meidän suomalaista kulttuuria korkealle ja enemmän. Niin kauan kuin meillä on Suomi, meillä on myöskin suomalainen kulttuuri. Olkaa ylpeitä siitä ja kaivakaa esiin ne kansallispukut sieltä vintiltä ennen kuin koit on syönyt ne kaikki. Ja samoin toivon muutenkin, että te vaalitte meidän suomalaisuutta kaikin osin ja yritätte kannustaa vielä muita lähimmäisiänne mukaan. Tiedän, että se on vaikeeta, mutta me emme luovu taistelusta. Suomi kunniaan ja suomalaisuus kunniaan, rakkaat ihmiset, Suomen kansalaiset. Eläköön Suomi! Eläköön Suomi! Aplodit Mialle! No hei vaan, suomalaiset, ihanat, neidot ja miehet. Mahtavaa nähdä, että teitä on tullut tänne paikalle sentään näinkin paljon. Striimien kautta valitettavasti jäi aika moni sinne sohvalle odottamaan striimiä. Mutta mulla on päälläni tämmönen niin sanottu riisuttu kesämalli Lapuan kansallispuvusta. Helteen takia en nyt laittanut ihan kaikkia vermeitä päälle, että ei tuu niinku tuota lämpöhalvausta. Ja mäkin sanoisin ja kehottaisin teitä, että kaivakaa ne isomummojen ne vanhat perintöpuvut esiin. Ne on helppo kunnostaa. Munkin tää puku on mun isotädin vanha. Ja tää on sen jälkeen ollut mun äidillä. Nyt tää on mulla käytössä. Ja jonain päivänä mun tyttäreni kantaa tätä. Että todellakin, niin mä haluaisin nähdä niitä miesten pukujakin täällä seuraavalla kerralla. Parin kuukauden päästä kuulema on seuraava fiksit. Kuulin vähän puhua. Tervetuloa silloin kaikki ja nimenomaan kaikki, jotka on nyt siellä striimin takana kattelemassa tätä ja kuuntelemassa. Niin ensi kerralla teidän on tultava tänne paikalle. Mutta nostetaan nytten nämä kansallispuvut arvoa. Fix it! Laitakaa liput heilumaan! Fix it! Minun kädessä täällä muistoksi, mikä olin kertonut ensimmäisenä. Suomen markka. Mulla on 120 vielä kolikkoa ja penni on vielä lompakossa. Elikkä maahanmuuttajana minä haluan todellakin takaisin Suomen itsenäisyys takaisin. Ja Suomen perinteinen kansallispuvut sitten pitäisi olla joka paikassa, joka itsenäisyyspäivänä, eikä kaikki päätäjät käytä ihan tommonen näytelijän, mikä se on tuollainen, modernin vaatet, mikä ei ole arvo. Hinta vaan kallis, mutta se ei ole suomalainen perinteinen puvut, mikä teidän esi-isinne käyttää sodan aikana jopa ennenkin. Ja tämä markka on paljon arvokampa kuin euro, koska euro nykyään on vähän laskea alasen arvo. Ja tässä, mikä mä laitan päällä, tämä minun kotimasani käsin tehtävä, tällainen patikki Indonesiasta. Minä ylpeän indonesialaisena Suomessa ja samalla haluan pitää se Suomi pysy Suomenna. Häpeäkää meidän hallitus, joka haluaa menettää Suomen identiteetti. Nyt on fixitin aika. Nyt me halutaan Suomi pysy Suomenna ja Suomi takaisin. Fix it! No niin, sitten.
Suomi neidolle. Kiitos. Kiitos. Seuraavaa puhujaa. Valtuutettu vaikuttaja, joka me tunnetaan nimensä Slim Mill taikka Millard Degan levelistä. Antakaa aplodit Milladille. Kiitos. Mikä meininki? Tosiaan. Mulla on tänään teille sanottavaa täällä ja haluan, että kuuntelette tarkasti, mitä mulla on sanottavana tänään. Pidemmittä puheitta aloitetaan suoraan. Arvoisat kansalaiset! Hienoa nähdä teidät kaikki täällä Suomen lippujen kanssa Fixit-tapahtumassa. Olisi paljon puhuttavaa kaikesta yhteiskunnallisista asioista, mutta pysytään aiheessa eli EU:sta eroamisesta, joka on erittäin tärkeä aihe juuri nyt. Muistan jo kouluaikoina, miten oppikirjoissa jatkuvasti kehuttiin EU:ta propagandamaisesti ja voin kuvitella, miten tilanne on vaan tästä 20 vuoden jälkeen vain pahentunut. Kouluaikana jatkuvasti hoettiin aina, että EU:n ansiosta voimme matkustaa ja käydä kauppaa vapaasti EU-maissa. Mutta ei mitään siitä, että ilman jäsenyyttäkin molemmat oli jo mahdollista. Esimerkkinä Norja, joka kuuluu Schengen-alueeseen, eli voivat matkustaa vapaasti EU:n alueella. Norja myös kuuluu Euroopan vapaakauppajärjestöön, missä voivat käydä myös kauppaa vapaasti EU-alueella. Tämän he tekevät ilman, että tarvitsisi maksaa miljardien jäsenyysmaksua EU:lle tai tukipakettia korruptoituneisiin Etelä-Euroopan maihin. On varmasti opetushallituksessa vaikeata keksiä hyviä asioita EU:sta oppikirjoihin, kun niitä ei ole. Huonoja taas löytyykin lähes rajattomasti. Älkää unohtako, että se oli EU, joka toi Suomeen järkyttävän syrjivän ja vapauden riistävän koronapassit Suomen maaperällemme. Tänä vuonna EU aikoo myös rahoittaa mikrosirutuotantoaan 11 miljardilla eurolla. Liittyykö tämä Euroopan komission esittämään digitaaliseen identiteettiin? Vastauksen siihen voimme itse vain arvailla. Kaiken lisäksi Euroopan komissio vei äskettäin Unkarin EU-tuomioistuimeen Ursulan toimesta. Arvaatteko syytä miksi? Syy on vähemmistöä syrjivästä laista, joka estää homoseksuaalisuudesta ja transsukupuolisuudesta kertomisen koulukirjossa ja opetuksessa. Näin pitkälle EU on valmis menemään, että saa seksuaalipropagandansa läpi lapsille. EU voisi viedä itsensä tuomioistuimeen vähemmistöä törkeästi syrjivästä koronapassista, tekopyhät tekisi mieli sanoa saastaksi. Älkääkä unohtako virkamafiaan kuuluvaa Sauli Niinistöä, joka vei Suomen perustuslain vastaisesti EU:hun. Tämän jälkeen menetimme ison osan itsenäisyydestämme, jonka eteen Suomen veteraanit taistelivat ja uhrasivat elämänsä sen puolesta. On selvää, että EU siirtyy väistämättä kohti liittovaltiota ja että Suomen hallitus tekee jauhojengiin kuuluvan pääministerin johdolla maastamme pysyvän velkavangin unionille. Miksi edes äänestää tai puhua demokratiasta, kun kaikista isoista päätöksistä pitää kysyä ja anella lupaa EU:lta alistuvaisesti? Meillä on Suomessa jo aivan liian paljon byrokratiaa, ja nyt byrokratian taso vaan nousee ja nousee entisestään EU-jäsenyyden ja heidän oman byrokratiansa myötä. Tämä on jo niin luonnotonta, että systeemi tulee kaatumaan omaan sontaläjänsä hyvinkin pian, kuten jo merkeistä alkaa näkyä. Pelkästään EU-komission kuuluva hallinnollinen henkilökunta koostuu noin 33 000 virkamiehestä. Siis ajatelkaa, 33 000 virkamiestä. Varmasti ovat teidän asialla. Lisäksi asiat on tehty niin sekavaksi Brysselissä, että siitä on tavallisen kansalaisen vaikea ottaa selvää. Ja varmasti vielä tahallisestikin niin. Esimerkkinä on olemassa Eurooppa
viivaneuvosto, jota ei pidä sekoittaa Euroopan neuvostoon eikä Euroopan unionin neuvostoon. Ihan naurettavaa. Euroopan viivaneuvosto on nyt EU:n ylin poliittinen elin, joka määrittää yleiset poliittiset suuntaviivat, jonka jäsenistöä kukaan teistä ei ole päässyt äänestämään. Ne kokoontuvat yksittäisten EU-maiden johtajista, kuten Macron ja Sanna Marin ja niin edelleen. Minkälainen demokratia on se, että me äänestämme päättäjiä, jotka äänestävät vielä erikseen ylempiä päättäjiä meidän puolestamme? Tämä on syy, miksi meillä on Marin maamme johdossa sekä Euroopan neuvoston jäsenenä. Voisin vielä jatkaa tästä, mutta uskon, että asia on tullut selväksi tässä tapahtumassa ja puheessa. Toivon ainakin niin, koska en voi kuin ihmetellä suuresti, miten tällä hetkellä on vain yksi istuva kansanedustaja, joka on vaatinut EU:sta eroamista ja vienyt asiaa eteenpäin. Tästä ei voi syyttää ketään muuta kuin kansaa valitettavasti. Siksi fiksin tapahtuma on elintärkeä tapahtuma lisätä kansalaisille tietoa asiasta, että on vaadittava eroa EU:sta. Sitä ei voi enää korjata. Me olemme viimeisten vuosien aikana nähneet, miten EU on kiristänyt valtavasti otetta lyhyessä ajassa ja kasvattanut valtaa omista kansalaisistaan syrjivillä keinoilla, puuttua meidän oman maamme lakeihin ja asioihin, joista he eivät tiedä itse yhtään. Tällä hetkellä EU-unionin tulevaisuus ei näytä hyvältä, luojalle kiitos siitä. Aika tulee näyttämään, kaatuuko EU-unioni oman sontakasansa alle. Siihen asti me vaadimme hallituksen sekä EU:sta eroamista. EU alas, hallitus alas. Kiitos. EU alas. EU alas. EU alas. EU alas. Ja terveiset tuonne taakse, hallitus alas. Hallitus alas. Hallitus alas! Hallitus alas! Ja hallitus tulee menemään alas! Joo, hyvähän meininki täällä alkaa ole. Kiitos Limille! Seuraava puhuja on toimittaja Leena Hietanen. Aplodit Leenalle! Hei kaikille! Mä todella järkytyin, kun tuolla jotkut tuli tuttuja ja turvallista tapaamaan. Mulla ei käynyt mielessäkään, että täällä joku tuntisi, mutta hyvä niin. Elikkä mä olisin tästä Fixitistä halunnut vähän laajentaa enemmän tämmöiseen, että koko läntinen arvoyhteisö, että onko se nyt enää paikka, missä kannattaa kauheasti olla. Että tämmöinen serbialainen elokuvaohjaaja Emil Kusturica, häntä haastateltiin Venäjän televisiossa ja sanoi, että Euroopassa ei ole enää kulttuuria. Ja mä olen melkeinpä kyllä samaa mieltä. Hän perusteli sitä sitten tietenkin ensimmäiseksi Julian Assangella ja sitten tietenkin tällä Ukrainan sodalla. Serbit kuuluu venäläisten kanssa näihin kansoihin, joita läntinen arvoyhteisö on aina vähän vierastanut. Molemmat panivat todella kovasti hanttiin natseille. Mutta että tämä Kusturica niin kuin sai mut ajattelemaan sitä, että onko välttämätön tämä, siis hän oli sitä, että läntinen arvoyhteisö pysyy pystyssä ennen kaikkea tämän disinformaatiokuplan avulla. Ja tämä, meillä on siis tässä MV-lehdessä on sellainen eräs kirjoittaja, joka käyttää tästä mediasta sanaa laatuvuoromedia. Ja mä luulen, että se on se, mikä on niin kuin tällä hetkellä tämä lännen tärkein niin kuin pystyssä pitävä voima. Mutta tietenkin yleensä tästä Suomen tässä läntisessä arvoyhteisössä olemisesta, niin voi vaan todeta, että Suomi pyrkii laivaan silloin, kun se on jo uppoamassa. Tämä on tietenkin tämä NATO on tässä Suomen länsiliittoutumisessa niin kuin tämä viimeinen niin kuin harha-askel. Tämä väärien valintojen viimeinen pisara. Tietenkin tässä yleensä kun katsoo tätä Euroopan unionia tällä hetkellä, niin sehän on hyvin pitkälti siis Englannin ja Amerikan väline käydä sotaa Venäjää vastaan, Ukrainan kautta. Ja tässä tämä Ursula von der Leyen ja Josep Borrell, että ne ei niin kuin oikeasti, välillä ne palvelee paljon enemmän USA:n ja Englannin etua, eikä enää EU:n etua. Tässä suhteessa se ei myöskään ole se paikka, missä Suomen tarvitsisi olla.
Ja ennen kaikkea Suomelle on täydellisen katastrofi joutua semmoiseen Venäjän vastaiseen rintamaan. Että Suomi pitäisi ehdottomasti pitää aina siinä, että ei koskaan sotaan Venäjää vastaan eikä lännen rikoksiin Venäjää vastaan. Et Suomen pitää olla aina erossa näistä. Sitten toinen on tähän, mikä liittyy, siis Paavo Väyrynen on tämmöinen arvostamani poliitikko, ja hän on kuitenkin EU-kriittinen, mutta hän on lähtenyt siitä, että Suomi ei ole koskaan käyttänyt kaikkea valtaa tehdä itsenäistä EU-politiikkaa. Me emme puolustaneet maatalouttamme, meidän ei olisi pakko luopua valuutasta. Ja tietenkin mä oon sanonut, että Suomi teki hirveän virheen, että meillä ei ole enää niitä seteleitäkään tallella eikä kolikoita. Että Suomi on niin kuin, että olisi nyt pitänyt edes niin kuin valuutan jossakin pankkiholmissa piilossa tulevaisuutta varten. Että me ollaan hirveän kilttejä ja nyt niin kuin tietenkin tällä hetkellä EU näyttää, EU tulee häviämään ja länsi tulee häviämään tämän taloussodan Venäjän kanssa 6-0. Eli EU ei tule näyttämään tällä hetkellä taloudellisesti millään tavalla hyvältä Suomen kannalta. Että nyt tietenkin kun tähän rinnalle on syntymässä liittoutuma BRICS, niin tietyllä tavalla kannattaa ryhtyä vähän niin kuin katselemaan siihen suuntaan, että tämä lännen kaikki lännen nämä organisaatiot, ne on niin hyvin, ne on korruptoituneita. Että nyt oli vasta YK:n pääsihteeri Guterres oli Ukrainassa keskustelemassa tästä Zaporižžjan ydinvoimalasta. Hän oli täysin ostanut Ukrainan tarinan, että Venäjä tekee provokaation siellä ydinvoimalassa. Eli se on niin kuin tietyllä tavalla, siis, että YK on myös kuuluu kohta näihin, joka on syytä kyseenalaistaa tämän läntisen arvoyhteisön niin kuin pääpaikkana. Tai sen arvojen niin tämmöisenä ruumiillistumana. Mutta yleensä sitten, jos ryhtyy pohtimaan, onko Suomella mahdollisuus fixittiin, Englanti on esimerkki, Brexit on tehty, Unkari on esimerkki siitä, että voi tehdä omaa politiikkaa. Fixit. Mä lähden siitä, että nämä Suomen eläkevarat, 265 miljardia, ne tällä hetkellä pyörittää läntistä taloutta. Jos Suomi yrittäisi eroon, niin mä olen aika vakuuttunut, että me saisimme tämmöisen Venezuelan Afganistanin Venäjän kohtalon, eli lännen arvoyhteisö takavarikoisi meidän eläkevaramme välittömästi. Eli siitä eroon pääseminen on äärettömän vaikeata. Eli EU ei tällä hetkellä ole tarjoamassa meille mitään, eli taloudellisesti. Eli fixit-strategia olisi pitänyt ryhtyä valmistelemaan, ihan siis vakavasti ottaen, ihan ehdottomasti siis taloudellisesti. Venäjällä kesti 8 vuotta valmistella itseänsä sotilaallisen erityisoperaation, että ne uskaltaa tehdä sen, että ne on taloudellisesti lännestä riippumattomia. Et Suomella on niin pitkä tie oikeasti semmoiseen niin kuin vakavasti eroon, että pitäisi ensinnäkin taloutta ryhtyä vahvistamaan, että voisi erota. Ja sitten kolmanneksi tietenkin tämä lännen ja idän vastakkainasettelu nyt sitten, mitä siinä tulee tapahtumaan, paitsi tämä taloussota tullaan häviämään. Niin kyllä siinä tietenkin kaukana siellä hämöttää tietenkin myöskin sotilaallinen tappio jossain vaiheessa. Mutta ensimmäiseksi Suomen olisi pitänyt varmistaa, jos fixitiä lähdetään oikeasti puuhaamaan. Tietenkin se, että NATO-jäsenyyttä ei koskaan tule. Tietenkin me ei voida tehdä enää mitään muuta kuin rukoilla Erdogania, mutta että se NATO tulee vain merkitsemään sitä, että me menetämme ehdottomasti kaiken sen vähänkin päätöksenteon, mikä meillä on ollut. Eli ensimmäinen, jos haluaa tehdä fixitin, niin pitäisi varmistaa, että ei koskaan NATOon, ja toinen on sitten tämä taloudellinen riippumattomuus. Että rahat olisi pitänyt kotiuttaa tai siirtää BRICS-maihin. Mutta kolmantena mä näkisin tässä nyt yleensä tämän, että miksi tämä lännen arvoyhteisö, jota NATO edustaa, jota NATO vartioi. Amerikan pyrkimys on saada tämmöinen 50 vuoden NATO-miehitys Eurooppaan. Ja se tulee olemaan Suomelle kyllä täydellinen tuho. Että jos niin kun oikeasti haluaa puolustaa Suomea ja suomalaisuutta, niin me tarvitaan semmoinen Mooses, joka johdattaa siis kansaa erämaasta turvaan, koska me ollaan nyt kuitenkin veneessä, joka ei tällä hetkellä todellakaan näytä Suomelle hyvältä. Eli käytännössä siis Suomi on joutumassa periferiaan plus tietenkin omaan tuhonsa. Mutta en halua uskoa mihinkään tuhoon. Mä kyllä uskon, että joku Mooses jostain tulee ja vie meidät pois niin kuin tästä NATO-EU-akselista. Mutta molemmista pitää päästä eroon. Ei se pelkkä fixit riitä EU:sta. Et mä toivon, että suomalaiset pääsevät sekä NATOsta että EU:sta eroon.
Kiitos Leenalle. Seuraavaa. Kuuntelemme musiikkia. Sininen ja valkoinen, mutta ennen siitä pyydän teille, jolla on kädessä Suomen lippu, voitte tulla vähän lähempänä tänne keskelle puolelle. Kotimaa kun taakse jäin, mietin hiljaa mielessäin, mitä sitä kertoisin, kysyjille vastaisin. Kertoisinko köyhyyden, laudattiessa ovien, tai sen kaiken rikkauden, kunnes tiesin vastauksen. Ja näytetään kaikille, että meillä on edelleenkin sininen taivas ja valkoiset hanget sitten, kun tulee. Toivottavasti ei ensi talvena kuitenkaan, koska silloin on vähän muitakin ongelmia. Mutta ei se mitään, pidetään itsemme lämpiminä, huudetaan fix it! Fix it! Fix it! Vapaus takas! Suomi vapaaks! Suomi vapaaks! Isänmaa takas! Isänmaa takas! Itsenäisyys takas! Itsenäisyys takas! EU ulos! EU ulos! Jauhojengi ulos! Jauhojengi ulos! EU
Jes, kiitos. Hyvät naiset ja herrat, hyvät suomalaiset. Nimeni on Niko Kiansanti. Olen suomalainen ja minulla on eurooppalaiset juuret. Suomi on rakas kotimaani, jonne esi-isäni tulivat Etelä-Euroopasta. Monille suomalaisille sukututkimus on tärkeä asia, koska se kertoo meille, mistä olemme tulleet. Me olemme tulleet pohjoisesta, idästä ja lännestä. Silti me olemme suomalaisia ja suomalaisina haluamme pysyä. Onko suomalaisuus siis ristiriidassa eurooppalaisuuden kanssa? Ei suinkaan. Voimme yhtä lailla ja aikaa olla ylpeitä sekä kotimaastamme että Euroopasta. Jo keskiajalla Suomi oli osa Eurooppaa. Suomalaiset kauppiaat seiläsevät Euroopan meriä. Suomalaiset opiskelijat opiskelivat Saksan, Ranskan ja Italian yliopistoissa. Myöhemmin suomalaiset taiteilijat vierailivat ahkerasti Euroopan kulttuurikaupungeissa. Meillä on Kalevala, mutta myös Mika Valtari. Molemmat ovat osa meidän kulttuuriamme. Edustan täällä Leveli-podcastia. Me leveliläiset keskustelemme hyvin kriittisestikin, kuten ehkä olette huomanneet, politiikasta ja yhteiskunnasta. Me otamme esille sen, mikä Suomessa toimii, että sen, mikä ei toimi. Olemme rakentavasti kriittisiä ja puhumme usein Euroopasta. Mutta mistä Euroopasta? On monta Eurooppaa. On jalkapallo-Eurooppa, laulujen Eurooppa ja valitettavasti myös Euroopan unioni. Me haluamme pois siitä. Se ei ole meidän, se on heidän. Se on pankkien ja korruptoituneiden poliitikkojen luoma elin, joka haluaa kaukaa Brysselistä määrätä meille, kuinka meidän pitää ajatella, mitä ostaa ja miten elää. Me leveliläiset olemme itsenäisyyden kannattajia. Se ei tarkoita nationalismia. Nationalismi asettaa vastakkain maat, usein naapurimaat. Itsenäisyyden kannattaminen tarkoittaa, että me haluamme päättää täällä keskenämme, mikä on suuntamme niin politiikassa kuin taloudessakin. Haluamme päättää itsenäisesti. Päätökset, jotka koskevat meitä, on tehtävä Helsingissä, eikä Berliinissä tai Pariisissa. Englannin kielessä on termi subsidiary. Se tarkoittaa, että asiat on päätettävä siellä, missä ne koskevat paikallista taloutta, yhteiskuntaa ja kulttuuria. Se, mikä käy ranskalaisille, ei välttämättä käy suomalaisille. Me arvostamme erilaisuutta. Meidän avomaan kurkkumme pitäisi saada olla pitempi kuin 10 senttimetriä. Me haluamme pois Euroopasta, jota monikansalliset yhtiöt hallitsevat. Me haluamme, että kansaa kuullaan, arvostetaan ja suojellaan. Mutta europarlamentti ei kuuntele kansalaisia. Se on liian kaukana heistä. Suomalaiset ovat nousseet maailmalla arvoon arvaamattoman pääministerimme kauneuden ansiosta, mutta me haluamme, että sen vahvaa ja ahkeraa kansaa arvostetaan. Se on osannut taistella itsenäisyyden puolesta ja paikastaan Euroopasta. Me haluamme pois eurovaluutasta. Se on vienyt Suomen vararikkoon. Suomen hallitus, joka tottelee Brysselin käskytystä, ei pysty hoitamaan itsenäisesti maantaloutta. Euro on tällä hetkellä viemässä suomalaiset köyhyyteen. Euron tilalle haluamme vanhan markan, yhtä vahvan kuin ennenkin. Leveli myös ehdottaa, että otamme virallisesti käyttöön myös virtuaalivaluutan, joka ei ole riippuvainen maailman supervaltojen politiikasta. Virtuaalivaluutta lisää itsenäisyyttämme. EU:ssa talous johtaa politiikkaa. Me haluamme sen sijaan, että taloudesta määrää politiikka. Emme halua George Sorosin, Bill Gatesin tai Elon Muskin määräävän meidän tämänhetkistä ja tulevaa elämää. Olemme kriittisiä sanktioiden politiikkaa kohtaan. Sanktiot, joita EU on niin tyhmästi hyväksynyt ja edistänyt, ovat vieneet Suomen ja Euroopan talouden tuhoon. Sanktioiden avulla USA on parantanut omaa talouttaan ja jopa Venäjä on hyötynyt niistä myymällä öljyään ja kaasuaan kalliimmalla. Sanktioita on käytetty poliittisena aseena. Ukrainan kriisissä EU on toiminut Yhdysvaltojen etujen mukaisesti. Washington on päättänyt,
Bryssel on kuunnellut ja Sanna Marin Helsingissä kuuliaisesti totellut. Suomi on lähtenyt vaaralliselle polulle, joka vie sitä NATOon. Siitä on päätetty jo monta vuotta sitten Brysselissä. Massamediat ovat Suomessa kampanjoineet NATOn puolesta. Vain Leveli on uskaltanut avata keskustelun sen todellisista eduista ja haitoista. Hyvät ystävät, me haluamme pois tästä Euroopasta. Me haluamme Finexitin. Sitä me tulemme vaatimaan seuraavissa eduskuntavaaleissa. Me haluamme pois tästä Euroopasta, koska me haluamme rakentaa toisenlaista Eurooppaa, joka elää rauhassa kaikkien naapureiden kanssa, joka antaa kaikille kansalaisille hyvinvointia ja turvallisen tulevaisuuden, joka vihdoin pystyy sanomaan määrätietoisella äänellä, minä itse määrään! Kiitos! No niin, kiitos Junnulle. Ja seuraavaa puhuja kansalainen Jorma Grönlund. Aplodit Jormalle. Kiitos kutsusta järjestäjille ja tulin mielelläni. Tähän alkuun kerron hieman taustastani. Olen vaihtelevalla kiinnostuksen määrällä seurannut politiikkaa koko aikuiselämäni ajan. 90-luvun EU- ja eurokiimaan en osallistunut, vaan olin jyrkästi vastaan, vaikken muuta tehnytkään kuin äänestin vastaan ja puhuin näistä liittymisen tuomista ongelmista lähinnä tuttujeni kanssa. 2000-luvun ensimmäiset 15 vuotta odotin ja toivoin tälle asialle olevan poliittisen vastavoiman ja vaihtoehden pettyen pahasti. Tämän jälkeen olen ollut melko aktiivinen ja toiminut resurssieni puitteissa vaihtoehtona tai vastavoimana, kuten jotkut saattavat tietääkin. Luonteeseeni kuuluu, kun johonkin ryhdyn, niin periksi en anna. Ja vaikka teen välillä nopeastikin eri päätöksiä, niin ne ovat kuitenkin aina ennalta pohdittuja ja siten harkittuja. Voin kuitenkin joskus hyvien perusteiden jälkeen hieman tarkastella kantojani, mutta EU:n ja euron vastustaminen ei kuulu sellaisiin asioihin, missä mieli voisi edes teoriassa muuttua. On myös todettava, ettei mielikuvitukseni tai 90-luvun aikainen tietomääräni riittänyt edes kuvittelemaan niitä vahinkoja tai haittoja, mitä EU- ja eurojäsenyydet ovat Suomelle ja Suomen kansalle tuottaneet. Ja täten mitä pikimmin eromme EU:sta ja eurosta, sen parempi. Oletteko samaa mieltä, että fixit heti? Muutama sananen myös oikeudellista puolista näissä aikamme haasteissa. Meillähän on toistettu vuosikausia, että olemme oikeusvaltio ja sopimusyhteiskunta, jossa muun muassa lakeja ja sopimuksia noudatetaan tinkimättömästi, mikä on tietenkin myös merkki toimivasta demokratiasta. Kuitenkin on tässä vuosikymmenten aikana tehty perusteltuja tutkintapyyntöjä, kanteluja ynnä muita sellaisia, joissa on pyydetty selvittämään näitä EU- ja euroliittymisen muun muassa perustuslaillisia ongelmia, saamatta asioita edes oikeuslaitoksen käsittelyyn. Herää kysymys, miksiköhän nämä asiat pitää vaieta myös valtamediassa kuoliaaksi? Internetistä on löydettävissä runsaasti eri sivustoja, artikkeleja, blogeja, missä näitä on tarkemmin esitelty, ja pyörää ei näissäkään asioissa tarvitse keksiä uudelleen, vaan polkea vauhtiin tavalla tai toisella. Yksi uskomattomampia oikeudellisen ratkaisun perusteita on se oikeuskanslerin ratkaisu, jossa hän ihan käsi tärisemättä kirjoitti, että EU:n tapa käytännöt tai oikeudet menee muun muassa Suomen perustuslain yli. Edes EU:n lakien ei pitänyt mennä Suomen perustuslain yli, mutta nyt siis tapa käytännötkin. Jos ja kun olemme tässä tilanteessa,
on äkkiä päästävä takaisin itsenäiseksi valtioksi, jossa on oma lainsäädäntö ja sen lainmukainen valvonta. Olen tässä kesän aikana tehnyt yksityisiä katukyselyjä puolitutuille ja tutuille ja tuntemattomille teemalla, mitä suurta, isoa, merkittävää hyötyä me suomalaiset ja Suomi olemme saaneet liittymisestämme EU:n ja euron jäseniksi. Vastaukseksi olen saanut syvää hiljaisuutta, vapaata liikkuvuutta, ei tarvitse vaihtaa rahaa ulkomailla ja kananmunat halpeni. No ainakaan minun liikkuvuutta ei rajoittanut kukaan eikä mikään ennen EU-aikaakaan. En kokenut myöskään rahanvaihtoa ennen matkaa tai matkan aikana minkäänlaiseksi ongelmaksi. Siihen mennessä noin 10 minuuttia per kerta, jos sitäkään. Myöskään suuri osa suomalaisista ei ole milloinkaan käynyt ulkomailla ja siten eivät ole päässeet hyötymään mitenkään näistä niin sanotuista eduista. Mikä on sitten ollut hinta näistä etuuksista? Eri laskentatavoista ja ajankohdasta riippuen oli Suomen valtion velka noin 10-40 miljardia euroiksi muutettuna ennen EU-aikaa. Nyt uusimman budjettiesityksen mukaan Suomen valtion velka on noin 145 miljardia euroa vuoden 2023 lopussa, ja muista takuuksista tai vakuuksista ei taida kukaan tietää, montako kymmentä miljardia ne ovat, muun muassa Kreikan ja EU-tukipaketit mukaan luettuna. Herää kysymys, mihin ovat rahat menneet, koska olemme EU:ssa nettomaksaja ja on siinä tullut kananmunillekin kova hinta. Suomen talouden kannalta on osoitettavissa euron olevan meille kilpailukyvyn kannalta liian kallis verrattuna esimerkiksi Ruotsiin, jolla on oma kruunu, ja sen myötä Ruotsin talouskasvu on kasvanut 10% enemmän tai edelle vertauksena Suomi. Näkyyhän tämä myös siinä, että Suomesta on moni teollisuuden ala häipynyt tai kuihtunut pois, joilla on ollut suuri vaikutus myös työllisyyteen ja jopa huoltovarmuuteen. Myös se, että olemme menettäneet suuren osan muun muassa lainsäädäntövallasta ja myös budjettivallan EU:lle, on Suomelle turmiollista. Karmea esimerkki on tältä kesältä, kun Suomessa päätettiin ylimääräisesti tukea maataloutta noin 300 miljoonalla eurolla. Omia verovaroja käyttäen tai lisää velkaa ottaen, piti tähänkin kysyä lupa EU:sta. No, lupa tuli, et maksettu. Sen tietää vain asianosaiset. Herää kysymys, missä on Suomen etu, vai haluammeko vain vapaaehtoisesti olla toisten ikeen alla, vai onko kyseessä joku suurempi agenda, johon meitä viedään salakavallasti hivuttaen? Näyttää vahvasti sille, että meitä viedään EU:n liittovaltioon, jonka tarkoituksena on tuhota kansallisvaltiot, kielet, kulttuurit, kansalliset identiteetit jonkin korkeamman päämäärän eduksi. Tätä en voi hyväksyä. En malta olla niputtamatta EU, euro, korona, NATO-agenda samaan nippuun, jolla rakennetaan uutta maailmanjärjestystä New World Order. Se jo sinällään on verrattavissa pyramidihuijaukseen, jossa on yksi hallitsija, yksi sitä, tätä ja tota maailman moninapaisuuden sijaan. Valtioiden ja ihmisten velkuuttaminen on yksi ja tehokas tapa ajaa tätä agendaa, ja täten siihen on toiminut työkaluina EU ja euro. Jokainen varmaan ymmärtää, että muun muassa EU:n yhteinen pakotepolitiikka ampuu meitä suomalaisia todella kovasti omaan talouteen, tavalla jos toisellakin. Siksikin olisi tärkeää saada aikaan fiksit mahdollisimman nopeasti. Takaisin itsenäiseksi valtioksi palaaminen tarkoittaisi myös itsenäistä urko- ja turvallisuuspolitiikkaa, ja sillä taas voisi olla moniulotteisia vaikutuksia korona- ja NATO-agendojen kannalta. Miten tästä eteenpäin? Puhukaa näistä asioista tutuille ja tuntemattomille, vaikka välillä tulisi kovaakin kritiikkiä. Muutamia asioita kun opettelee ja vie niitä eteenpäin, niin pärjää monesti argumenttiensa kanssa keskusteluissa todella hyvin. Ja ainahan se tietokin karttuu, kun uteliaisuuttaan tutkii asioita lisää ja täten pärjää vielä paremmin. Tehkää kukin tästä fixitistä positiivinen ilmiö, kukin omilla tavoillanne ja rohkeasti eteenpäin. Kiitos.
Kiitos Jormalle. No niin, seuraava ohjelma. Me kuuntelemaan sitten Finlandia-laulu Jarkko Aholasta. Taas jos saatais tää mikki paremmin. Banderolleja tänne. Ei, semmonen neuvo tuli vanhalta mielenosoitusveteraanilta, että kukaan tässä rakennuksessa ei ole kiinnostunut, mitä näissä banderolleissa lukee, joten käännetään ne sinne Mannerheimin tien suuntaan. Siellä on meidän yleisömme, siellä on ne, joiden puolesta me nyt taistellaan ja jotka tulee meihin liittymään. Eli kaikki ollaan omia banderolleja, niin tonne Mannerheimin tien suuntaan, että he saa nähdä, että mitä täällä tapahtuu. He näkee koko tapahtuman. Ja me taas huudetaan kovaa, fix it! Fix it! Fix it! Fix it! Fix it! Fix it! Vapaus takas! Suomi rakas! EU ulos! Suomi rakas! Suomi vapaaks! Suomi vapaaks! Fix it! Fix it! Fix it!
puhuja, eli Taana Talvikki, emäntä! Taana! No nyt on emäntä. No niin, tässä pistetään nyt sitten mökin emäntä pikkasen kovaan paikkaan. Tää on nimittäin mun ensimmäinen julkinen puhe. Enpä oo muutenkaan kyllä puheita pidelly. Ottaa silmälasit pois, niin mä näen lukee. Tervehdys kaikille ja aivan mahtavaa nähdä teidät täällä. Ja tämä lippumeri. Olisin kyllä toivonut, että tämä lippumeri olisi ollut vielä runsaampi, niin kuin tuossa aiemminkin jo sanoin. Olen ollut alusta asti EU:ta vastaan ja yritin silloin nuorena likkana jo sanoa, että eihän tässä ole mitään järkeä luovuttaa itsenäisyyttämme ulkomalloille. Molemmat isoisäni taistelivat itsenäisyytemme puolesta. Menettivät rintamalleen veljiään. Isoäidit sillä välin parhaansa mukaan huolehtivat kaikesta täällä kotirintamalla. Mummini joutui kaksi kertaa lähettämään kaksi lastaan Ruotsiin turvaan. Ja vain ja ainoastaan ruuan takia. Toinen näistä lapsista ei koskaan toipunut kunnolla sotatraumastaan. Oli aivan pieni, liian pieni ymmärtämään, miksi joutui eroon äidistään, sisaruksistaan, äidinkielestään. Isä olikin jo rintamalla. Isän puolen suku joutui jättämään Viipuriin kauniin kotinsa ja kaksi kauppaliikettä. Mutta ei siitä sen enempää. Elimme pitkään hyviä aikoja, kunnes keksittiin tämä EU. Suomi sitten luovitettiin vapaaehtoisesti tähän tekeillä olevaan Eurostoliittoon. Ja meidät saatiin vielä maksumiehiksi. Ja nythän tätä maksellaan sitten. Sehän meidän päättäjiltä onnistuu. Mitä sen väliä, vaikka maatiloja kaatuu? Vaikka itse näen, että maatalous on itsenäisen valtion peruskallio. Haluan puhua nimenomaan näiden maatilojen puolesta. Maatilat ovat nyt tällä hetkellä niin kovassa ahdingossa, ja se tarkoittaa sitä, että meillä ei ole kohta täällä kotimaista ruokaa. Luotetaanko me siihen, että sitä tulee sitten tuolta maailmalta? Ensiksi on nyt tehtävä loppu tuolle rahojen kylvämiselle tuonne maailmalle. Eurosta ja EU:sta on erottava heti. Taitaa alkaa EU:n liitokset muutenkin jo notkumaan. Lähdetäänkö pois nopeasti tästä uppoavasta laivasta? Toinen vaihtoehto on jäädä kannelle soittelemaan ja odottelemaan, kun viimeinenkin on poistunut laivasta. Ei. Me emme jää tänne viimeisiksi maksumiehiksi, vaan ollaan kerrankin järkeviä ja hypätään tuosta uppoavasta aluksesta heti pelastusveneeseen. Mikä on se meidän pelastusveneemme? Mielestäni se on hyvinvoiva maatalous. EU:sta kun erotaan, päästään irti siitä jäätävästä byrokratiasta. Jää maajusseillekin aikaa tehdä sitä oikeaa työtään, eikä talsia turhia tarkastuskierroksia EU:n tarkastajien kanssa moneen kertaan ja täytellä monimutkaisia tukihakemuksia. He saisivat kylvää viljansa silloin, kun sää sen sallii, eikä silloin, kun EU sanoo.
Tänäkin vuonna kaatosateessa on jouduttu käsin kylvämään viljaa peltoon, kun päivämäärä on niin kuin umpeutunut. Sen takia, että tulee taivaalta vettä kaatamalla ja koneet ei silloin toimi. Kyllä tuommoiset säädökset syö miestä ja naista. He ovat ammattilaisia ja tuntevat maansa ja metsänsä parhaiten. Sukutilojaan ovat viljelleet esi-isiensä opissa polvenkorkuisista lähtien. Vielä lisäksi kouluttautuneet ammattiinsa. Kyllä he ovat niitä todellisia ammattilaisia. Sinne ei tarvita ketään huohottaa niskaa. On tulossa satelliittivalvonta maajusseille ihan tänä vuonna mun ymmärrykseni mukaan. Eli joka ikistä peltoneliöä kuvataan satelliiteillä, että meneekö nyt varmasti oikein. Ja he tuntevat karjansa parhaiten ja hoitavat karjaansa niin hyvin kuin mahdollista. Riippuuhan heidän elantonsa juurikin siitä, että karja voi hyvin. Näen jo tulevaisuuteen, kun pääsemme jälleen rakentamaan tätä maatamme. Meidän torikauppa elpyy ja kivijalkakaupat kukoistavat, kun ollaan päästy eroon tuosta byrokratiasta. Kuvitelkaa, että meitä löytyisi kalakauppiaita, lihakauppiaita, vihanneskauppiaita, marjakauppiaita, maitokauppiaita, juustokauppiaita, ynnä muuta. Ja ajatelkaa, jos olisi iltatorejakin. Töistä tullessa voisi hakea ruokatarpeensa torilta. Puhdasta hyvää ravintoa. Miettikää, millaisia ihania toreja ja pikkupuoteja on maailmalla. Entä minkä takia meillä ei ole? Johtuskohan se siitä, että me ainoana maana noudatamme pilkulleen EU-säädöksiä. Meillä täällä on enää nämä isot marketit, joiden pitkät käytävät ovat täynnä jalostettua mössöä. Itse en niistä juuri enää mitään osta. Hankin suoraan tiloilta ja toreilta. Ja kasvatankin. Näen tulevaisuuden, jossa maaseutu jälleen asutetaan, pikkutilojakin herää henkiin. Tämä kuluttamisen aikakausi on nyt kaluttu loppuun ja joistain se voi kuulostaa taantumiselle. Sitä se ei ole. Tästä ajasta säilytetään tietenkin se hyväksi todettu, mutta luovutaan tästä umpihullusta kerskakulutuksesta ja byrokratiasta. Tulee tilalle aitous, maalaisjärki ja inhimillisyys. Tähän lopuksi vanha intiaanin mukaelma Sakari Peltolan mukaan. Kun viimeinenkin maatila oli autioitunut, kun vihreillä niityillä ei laiduntanutkaan enää ainuttakaan lehmää, vasta silloin byrokraatit ymmärsivät, ettei kaavakkeita voi syödä. Kiitos. Kiitos Taanalle. Taana on meidän järjestäjäryhmässä ja seuraava Alexander, hän on meidän järjestäjäryhmässä myös. Antakaa aplodit Alexanderille. Yes, kiitos. Nyt mä säästän teidän äänihuulia vähän. Ei tarvi karjua. Mutta aivan mahtavaa ääntä ollut tässä. Ja mahtavaa nähdä, että täällä on näinkin paljon porukkaa tullut. Että tästä se lähtee, tästä meidän vapautuminen lähtee. Tällä porukalla. Tää on aivan upeeta. Että se lähtee aina pienestä. Se lähtee pienestä ja sitten se kasvaa koko ajan. Ja se,
mitä meidän pitää nytten korjata, eli fixit. Meidän pitää korjata Suomen identiteetti. Ilman sitä me ei saada vapautta, ilman sitä me ei saada itsenäisyyttä, koska me ollaan silloin vaan, me etsitään meidän identiteettiä mistä tahansa. Kaikista prideistä, kaikesta ylimääräisestä, joutavista, irrallisista jutuista. Sen takia me tarvitaan se vahvalle pohjalle meidän identiteetti, koska me ollaan jääty jälkeen siinä kehityksessä, mitä monet muut maat on tehnyt jo vuosisatoja. Meillä on käytännössä vaan parikymmentä vuotta meidän identiteettiä. Eli siis kun me saatiin itsenäisyytemme vuonna 1917, niin silloinhan me oltiin oltu 100 vuotta Venäjän vallan alaisuudessa. Ja Venäjä voitti meidät Ruotsilta, jonka alaisuudessa me oltiin oltu 500 tai 600 vuotta. Sen voi historiankirjoista tarkistaa, en muista tarkkoja vuosia, mutta me ei olla saatu kehitettyä meidän sitä identiteettiä, mikä meillä oli ennen sitä, ja mikä meillä silloin joskus 1800-luvun puolella, niin meidän kansalliskirjailijat Aleksis Kivet ja vastaavat, niin yritti sitä korjata ja saikin hyvin korjattua sitä kulttuuria. 1917 saatiin itsenäisyytemme. Me lainattiin pitkälti kulttuuria ja identiteettiä Saksalta silloin ja mentiin siihen suuntaan. 20 vuotta nautittiin itsenäisyydestä ja sitten tuli talvisota, itsenäisyys pääsi kunnon koetukselle. Syntyi Suomen sisu ihan käsitteenä ja talvisodan henki. Ja talvisodan henki on se, mitä nyt on tullut ainakin 90-luvulta asti, kun mä oon ollut koulussa, niin silloin on paljon puhuttu talvisodan hengestä. Ja sitä on käytetty milloin missä tahansa yhteydessä. Siitä on tullut ikään kuin klisee meille. Ja se on määrittänyt meidän identiteetin nyt kohta 80 vuotta. Eli tuossahan välissä sotien jälkeen niin me otettiin pesäero siihen Saksan kulttuuriin. Silloin sotien jälkeen 50-luvulla lähdettiin vähän rakentamaan sitä omaa. Sitten tuli Kekkosen aika, jolloin meille tuli vahva, mahtava johtaja Kekkonen ja hänen kasvoistaan tuli Suomen kasvot. Iso kiitos Kekkoselle. Kekkosessa on kuitenkin sama juttu kuin joka ikisessä muussakin ihmisessä. Eli hän oli kuolevainen. Eli me ollaan yhden ihmisen varaan nytkin rakennettu itsenäisyys, että meillä VKK:ssa, mihin mäkin kuulun Keraman puolella, niin sielläkin paljon puhutaan, kaivataan Kekkosen aikaa takaisin. Miestä itseäänhän me ei tulla saamaan takaisin, mutta sitä Kekkosen henkeä ja Kekkosen aikaa kaivataan, koska Kekkonen antoi meille semmoisen itsenäisen Suomen identiteetin, joka ei kumarra länteen eikä itään päin. Ja sitä me ollaan nytte haettu, mutta Kekkonen on kuollut. Kekkonen oli niin sanottu valistunut diktaattori, eli hän oli hyväksi meille, mutta hän piti omasta vallastaan loppuun asti kiinni. Hän jakoi sitä sen verran, kun oli tarvis. Ja sen jälkeen, kun hän oli poissa, niin sen jälkeen, niin kuin kaikille valistuneille diktaattoreille käy, niin sen jälkeen tulee joko korruptoituneita hallitusmiehiä tai tyranneja. Ja me saatiin korruptoituneita. Ei mennyt montaakaan vuotta, kun me sitten meidän korruptoituneet hallitusmiehet sitten vei meidät tähän EU:hun, josta meidän vapautta on salakavalasti nytten nämä 20-30 vuotta viety ja syöty, kunnes ollaan tultu tähän pisteeseen, että me ollaan käytännössä kehitysmaa. Eli sen takia me tarvitaan meidän identiteetti vahvalle pohjalle. Sitä ei voi kukaan ihminen korjata. Me tarvitaan se Jumalan pohjalle. Me tarvitaan Herran apua tähän identiteetin korjaamiseen. Ja se on se, mikä meidän pitää nyt korjata.
Me tarvitaan arvot takaisin, me tarvitaan vahvat arvot, vahva identiteetti ja vahva kulttuuri. Ainoastaan sitä kautta me saadaan meidän vapaus takaisin. Kiitos ja aamen! Vahva tykitys melkein. Joo. Niin on. Very good. Kiitos Alexander. Seuraava tulee musiikki. Tämä taivas, tämä maa. Jukka Kuopamäki. Jukka Kuopamäki. Rakkaat ystävät ja aidot patriootit. Me olemme nähneet
tunteneet nahoissamme vuosikymmenien ajan, 90-luvulta lähtien, jolloin Suomen kansan varallisuutta alettiin ajamaan alas tämän vallan salien rikollisten toimien ja maanpetturuuden takia. Olemme olleet pöyristyneitä vuosikymmeniä siitä, kuinka Suomen varsinkin kahden viimeisen vuoden aikana tämä terveysturvallisuus on vakavasti horjuttanut kansakuntamme terveyttä lapsista vanhuksiin saakka. Ulkoinen turvallisuus on luovutettu ulkoisiin käsiin. Euroopan unionia ja NATOa britit ja jenkit käyttävät ajakseen kaikki Euroopan kansallisvaltiot ja niiden järjestelmät alas. Rakkaat ystävät, nyt olisi perustuslakituomioistuimen perustamisen ja valtakunnan oikeuden saattaminen oikeuteensa. Nyt olisi sen aika välittömästi. Ja näiden vallan salien suojissa olevien presidentin, pääministerin, valtioneuvoston, hallituksen, eduskunnan, kaikkien näiden toimet ja tehtävät, ne tulisi kaikki saada oikeuden tutkittavaksi. Ja kaikki ne vaikutukset, mitkä on viimeisten vuosien aikana Euroopan unionissa tapahtunut, kaikki niiden vaikutukset pitäisi tutkia. Suomen kansan ja kansainvälisen aseman merkittävään kansalliseen, yhteiskunnalliseen, taloudelliseen, tieteelliseen, kulttuurilliseen ja historialliseen alasajoon syyllistyminen, köyhtyminen, kansan yleisen varallisuustason köyhtyminen, terveysturvattomuus ja ulkoinen epävakaus, puhumattakaan tästä Suomen EU-jäsenyyden aiheuttamista monista heikennyksistä ja järkyttävästä, pöyristyttävästä velkaantumisesta, mitä jäsenyys EU:ssa on saanut aikaan. Suomen valtion taloudessa on selvät askelmerkit tähän, niin yrityselämässä kuin veronmaksajienkin kukkarossa tämä on tuntunut. Kansainväliseen rikostuomioistuimen käsittelyyn on lähetetty monia asioita, sekä Suomen keskusrikospoliisille toimitetut tutkintapyynnöt niin valtiollisen ja kunnallisen virkamafian toimista on jätetty tutkintapyynnöt, mutta nykyinen korruptoitunut oikeusjärjestelmä ei vie asioita eteenpäin. Ne pitäisi kaikki saada koko kansan nähtäväksi, jotta asiat näissä instansseissa todella etenisivät. Suomen kansa odottaa päättäjiltä sitä, että nuhteettomuus ja suoraselkäisyys, luottamus ja rehellisyys loistaisivat läsnäolollaan, eikä päinvastoin, kuten kansa sen tällä hetkellä kokee. Valta kuuluu meille suomalaisille, miehille ja naisille, pojille ja tytöille, eikä mahdollisille marioneteille, rikollisille ja maanpettureille, joita tässä vallan saleissa pyörii. Fiat justitia, oikeus toteutukoon. Fiat justitia, oikeus toteutukoon. Kiitos. Kiitos, Ville. Meidän seuraava puhuja pitää olla sen Euroopan parlamentikko, mutta hän ei valitettavasti pääse tänään. Hän on ulkomailla. Hän sanoo terkkuja. Ja sitten muistatteko
juottavaa, juoda ja syö makkara. Kohta ohjelma loppuu. Tähän loppuun haluan pyytää kaikki järjestäjiä tulemaan tähän eteen yhdessä laulamaan maamme lauluun. Nostetaan lippu taas korkealle. Pyydän kaikki järjestäjiä tulee lavalle. Pekka Airaksinen, Alexander Grönlund, Marko Vapaa, Taana, Talvikki, Mätäsniemi. No voi perkele, ei ole hakkaraa tullut. Se on. Suomi! Hallitus, tehkää oikein!
Teus! Suomi me takaisin! Suomi me takaisin! No niin, äänimiehet. Kuljetuksen järjestämisestä ja erikoiset kiitokset järjestäjätiimille sekä porukka tuossa teltassa, joka järjestää ruokailua. Tämä ei jää tähän. Työhön jatkuu siihen asti, kunnes Suomi on irti EU:sta. Suomi pysyy Suomenna. Suomi itsenäisyys takaisin. Tämän pääty tähän. Tämä ohjelmaan, mutta kiitän teille kaikille. Kiitos. Ja vielä tuolla tarjolla ruokailu, että voisi jatkaa siellä. Kiitos, hei. Oliko tässä muuta se kansan mikki? Kiitos lapsille myös! Joo, mä järjestän kansanmikin tähän semmosille, jos haluat osallistujat tulla itse puhumaan, eli virallisen puhujalistan ulkopuolelta. Tuossa yksi vähän kauempaa tullut, monelle tuttu hahmo.
bussi kujutti lähtee hänellä kotiin päin, niin päästetään Jaana tähän alkuun. Mutta kuka täällä tullut mieleen jotain teemoja tai mitä tullut noista mieleen, niin voi olette sitten ihan tervetulleita sanoa muutama sana. Tervetuloa Jaana Kavonilla. Hyvä Jaana! Kuka Haluatko makkaraa? Voima joo. No niin, Suomen varallisin nainen ainakin poliisille. Ja sen voi päätellä siitä, että me pidettiin kiertue. Poliisi on Suomen suurin mafia. Mä oon tuottanut keväällä 1500 sivua materiaalia poliisille Länsi-Uudenmaan ja Lounais-Suomen poliisin, KRP:n ja Helsingin poliisin rikollisesta toiminnasta. Oikeusasiamies totesi vuonna 2019 virallisessa päätöksessään, että Lounais-Suomen poliisin toiminta on laajasti rikollista. Ne vääräsi rekisterimerkintöjä, veti tutkinnan tappoja esimiestensä nimissä ja perusteli omaa rikollista toimintaansa ylemmälle laillisuusvalvojalle toteamalla, kun kysyttiin, että minkä takia te täällä poliisissa teette rikollisia, ajan ja paperin säästämiseksi. Ja tämä ei ole tietenkään laillista poliisin toimintaa. Mä tuun julkistamaan koko tämän materiaalin, tuun laittamaan kaikille poliisilaitoksille tiedoksi todisteineen päivineen, miten rikollista toimintaa poliisissa tehdään. Ja poliisi mahdollistaa tämän kaiken paskan, mitä tässä maassa tapahtuu tällä hetkellä. Tuolla talossa, valtioneuvostossa ja presidentin toimesta tässä maassa. Ja siitä myös tässä Suomen EU-liitoksessa on kysymys. Eli Sauli Niinistö toteutti tämän EU-liitoksen huijaamalla kansaa. Oli juristi, joka tiesi taatusti, että se mitä hän puhuu ei pitänyt paikkansa. Mä tuppaan heiluttelemaan tämmöistä mukia, missä sanotaan kansanomaisesti se, minkä mä sanon siellä virkamafian sivulla juridiikalla. Vittu mitä paskaa! Ja mä opetan suomalaiset ymmärtämään sen juridiikan just näin, miten tässä mukissa sanotaan. Mutta että mikään, mitä mä sanon, ei tietenkään ole paskaa, vaan siihen liittyy se juridiikka, oikeat normit, meidän oma valtiosääntö, perustuslaki ja niiden kunnioittamista tulee jokaisen suomalaisen ryhtyä vaatimaan. Hongkongilaiset piti tämän oman valtansa pystyssä sillä, että siellä tuli kansa kadulle. Ja meidän pitää saada samanlainen kansanliike, missä koko Suomen kansa tulee kadulla vaatimaan Sanna Marin vankilaan. Ja nyt mä vedän tämmöisen virkamafialaulun tähän. Virkamafia on kansamme huijannut, isänmaamme on ajanut suohon. Siltä välttynyt ei ole yksikään, se kynsissä kaikki saa kuolon. Suomen kansa kun herää totuuteen, eikä uskokaan enää valheeseen. Peruslakimme otetaan takaisin ja luottamus oikeaan Suomeen. Virkamafia on kaapannut kansamme ja vie sitä vauhdilla tuhoon. Sananvapauden poistavat varmasti, jos kansa ei turvaudu uhoon. Suomen kansa kun herää totuuteen, eikä uskokaan enää valheeseen. Peruslakimme otetaan takaisin ja luottamus oikea Suomeen. Virkamafiaan ihan vetätä paskaa, kyllä Suomen kansa vielä jaksaa. Tätä maata ette vie kyllä helpolla, vaikka kylvätekin sitä pelolla. Virkamafia on vittu mitä paskaa, kyllä Suomen kansa vielä jaksaa. Pelko pornone heitämme roskikseen, joka iikka te joudutte rosikseen. Virkamafia pressamme johtavaan, murhatuomarit hällä on apunaan. Tämä kansamme kaikki velkuuttaa, oikeutta siinä ei kukaan saa. Suomen kansa kun herää totuuteen, eikä uskokaan enää valheeseen. Peruslakimme otetaan takaisin ja luottamus oikeaan Suomeen. Virkamafian roistot on piiloissaan, niitä vaikea sieltä on tavoittaa. Mutta kansamme yhteys kuitenkin ajaa rotat ulos koloistaan. Suomen kansa kun herää totuuteen, eikä uskokaan enää valheeseen. Peruslakimme otetaan takaisin ja luottamus oikea Suomeen. Virkamafia on ihan tätä paskaa, kyllä Suomen
kansa vielä jaksaa. Tätä maata ette vie kyllä helpolla, vaikka kylvätekin sitä pelolla. Virkamafia on vittu mitä paskaa, kyllä Suomen kansa vielä jaksaa. Pelko pornonne heitämme roskikseen, joka iikka te joudutte rosikseen. Joka iikka te joudutte rosikseen, joka iikka te joudutte rosikseen. Ja tällä mä en tarkoita Suomen kansaa, vaan virkamafiaa. Me ollaan nyt totuuden paikan edessä suomalaiset. Mä toivon, että jokainen, joka täällä tänään on, välittää tietoa. Lukekaa www.virkamafia.fi-sivuja. Lukekaa www.totuuspuolue.net-sivuja. Välittäkää tietoa. Käykää laittamassa kannatusilmoitus meidän puolueelle, jotta me saadaan 5000 ääntä kasaan. Tällä hetkellä mä oon valtavan sensuurin kohteena. Virkamafia pelkää mua tosissaan. Lohjan poliisi, terveisiä tällä mukilla. Taina Äijälä, Suomen pahin sadistinen kiduttaja. Poliisi, joka kidutti mut lähes hengiltä tässä keväällä. Veti kuulusteluja, kun mulla oli sydänkohtaus, ripuli, oksennustauti ja 39,5 asteen kuume. Veti kuulusteluja olemattomista rikoksista. Muhun on kohdistettu 20 perätöntä tutkintaa poliisin toimista, koska ne haluu mun turvan tukkoa. 17 mä oon torpannut tällä hetkellä. Poliisi auttaa kidutuskulttia, Juha Ruohosen kidutuskulttia prosessipetostoiminnassa, auttaa Nikolas Peltolaa varastetun tavaran kätkemisessä, toteuttaa isoja päätöksiä, missä valehdellaan. Mä laitoin sinne 500 kuvakaappausta nettivainoamisesta, missä mua haukuttiin huoraksi, mielisairaaksi, vapaamurreiksi, väitettiin, että mä joisin öisin lasten verta, ja mikään siitä paskasta ei pidä paikkaansa. Mitä tekee Lohjan poliisi ja syyttäjälaitos? Ne auttaa kaikessa tässä. Mun kohdistuu tällä hetkellä raiskauskehotuksia, murhakivittämisiä, palkkamurhakehotuksia, ja niitä mahdollistaa poliisi tahallaan Suomessa. Ja nämä kaikki, näistä mä laitoin kuvakaappaukset poliisille, ja pyysin keväällä tutkimaan näitä muun kohdistuvia rikoksia. Poliisi teki 18.5. poliisien Taina Äijälän, Matt Sjöholmin ja Jasper Ruskin esityksestä tutkinnantappopäätöksen, jonka leipoi Tapio Mäkinen, putkapahoinpitelyiden erikoismies, joka oli auttamassa mun lapsen murhayrityksen peittelemisessä vuonna 2013, ja Rauli Salosen kanssa auttamassa mun lapsen murhayrityksen peittelemisessä viime vuonna. Ja tää ei ole mitään tämmöistä elokuvaa, vaan se on todellista. Mulla on kaikista niistä valvontakameran nauhoista lähtien todisteet siitä, mistä mä puhun. Ja poliisin esityksestä tämä Mäkinen 18.5. teki päätöksen, missä se valehteli, että kun mua uhataan tappamisella, mun lasta uhataan tappamisella ja kehottaa tämä raiskatkaa Jaana Kavonius netissä julkisesti, se olisi hyväksyttävää muuhun kohdistuneena sen takia, kun mä oon julkisuuden henkilö ja on politiikassa ja teen kansalaisaktivismia, mutta ei se tietenkään niin ole. Ja poliisi valehtelee päätöksissä nyt nämä mun kuvakaappaukset, ne koskisi tuntemattomia ryhmittymiä, mahdollistaakseen noin 2000 rikolliselle muhun ja mun perheeseen kohdistettavaa valtioterroria. Tämmöistä tekee Suomen poliisi tämmöistä paskaa samaan aikaan, kun valehdellaan, että on joku oikeusvaltio. Mä teen tällä hetkellä myös yhteistyötä Isät lasten asialla porukan kanssa, mitkä on toisena niin kuin ryhmittymänä Suomessa ryhtynyt puhumaan suoraa puhetta siitä, että Suomessa tehdään tahallaan oikeusmurhia. Ja mä tuun esittämään vakiomenetelmistä täyttä näyttöä, miten ne oikeusmurhat leivotaan, miten poliisi valehtelee päätöksissään, miten valehtelee syyttäjät leipoakseen syyttömille ihmisille tahallaan tekaistuja tuomioita. Ja miten tämä kopla, mitä mä kutsun virkamafiaksi, se tutkinnantappo rikollisuudella on 30 vuotta estänyt Suomen törkeimmän järjestäytyneen rikollisuuden tutkintaa täysin tahallaan. Ja mä tuun vaatimaan, niin kauan kun mä pysyn pystyssä ja elossa, mä tuun vaatimaan virkamafiaa vastuuseen, ja jokaisen kansalaisen tulee ymmärtää vaatia sitä samaa, koska te voitte olla seuraavat. Ja niin kauan kun on tämmöisiä taistelijoita kuin minä, niin tämä virkamafia vielä joutuu vastuuseen. Koska totuus tulee aina esille, sen peittely ei tule onnistumaan, varsinkaan mun tapauksessa. Ja terveiset vaan poliisille, että jos
ne onnistuu tekemään mulle jotain, niin mä sanon nyt julkisesti, että mä olin 13.8. synttärijuhlissa, minne oli järjestetty 2 kaapin kokoista ukkoa uhkailemaan, että mulle syötetään kohta mun oma kruuni. Mutta mä en alistu siihenkään, mä kävin kysymässä niiltä häiskeltä, että tunnettako, mutta se toinen sanoi Jaana Kavonus hiljaa. Eli ne tunsi mut, mutta mä en niitä. Eikä ollut taatustikaan vahinko. Mä pidin kiertueen 3.–8.8. kävin Kuopion, Iisalmen, Jyväskylän, Seinäjoen ja Lohjan poliisilaitoksen edessä laulamassa tuon virkamafian laulun, jättämässä tutkintapyynnön poliisin tutkinnantappotoiminnasta todisteineen ja tuun lähettämään sen saman tutkintapyynnön joka ikiseen poliisilaitokseen tämän kevään aikana. Koskaan ei kannata luovuttaa ja mä esimerkilläni pyrin siihen, että jokainen ihminen tajusi tässä maassa, että Suomea ei kannata luovuttaa ainakaan helpolla. Eli kansakaduille vaatimaan itsenäisen Suomen valtiosääntöä takaisin voimaan kaikki nuo päättäjät ulos tuolta, jotka on tämän EU-kusetuksen tehnyt. Ajaa alas maataloutta, PK-yrityksiä, sotelaisia. Ne on kaikki takana, että on tahallista toimintaa. Ja mä painan tällä hetkellä 44 kiloa ja on sairas ihminen. Eli poliisi on kiduttamalla aiheuttanut mulle verisuonin sairauden. Jos mä pystyn tähän taisteluun, jokainen pystyy. Hyvä Suomi! Oikein kehomaan sinua siitä, että se oikein toimitti tätä. Kiitoksia Jaana Kavon, jos hän ei kyllä jätä ketään kylmäksi. Ei ainakaan virkamafia. Joo, mä voin pitää itsekin pienen puheenvuoron. Toivottavasti se on pieni. Kaikilla on pitkä päivä ja ymmärrän, että ehkä tämä on onneksi täällä ollut tarjoilu, että toivottavasti olette syöneet hyvin, niin pidetään toinen mokoma. No, pyrin pitää itsekin suht lyhyenä. Mä ajattelin muutaman sanan sanoa tästä mielenosoitusliikkeen tilanteesta. Aika usein olen puhunut siitä, kun mä oon näitä 7 vuotta nyt tehnyt, varmaan parisen sataa itsekin. Et mä tiedän aika hyvin, miten nämä järjestelyt menee ja porukat tekee. Ja tässä on tää koko 7 vuotta se iso ongelma on se, että on niinku paljon porukoita ja vähän eri agentoja, pikkusen eri painotuksilla, enimmäkseen isänmaallisia. Fixit-liike on yksi oma organisaationsa. Ja meidän niinku, nyt kun me kaikki tiedetään ja kuultu tänään näissä puheissa, että kuinka erittäin vakava tilanne Suomessa on yhteiskunnallisesti, eli meillä tulee energiakriisiä, jopa ruokapulaa voi tulla, inflaatio, siis kaikki hinnat, energiahinta nousee niin korkeaksi, että vaikka sähkölämmitteisen omakotitalojen talvikuukausien lämmitys voidaan puhua tuhansista euroista jopa per kuukausi. Ja se aiheuttaa konkursseja siis perheille. Perheet on tosi tiukoilla ja isoissa veloissa, jos sä oot omakotitalon Suomesta hankkinut näillä viime vuosien hinnoilla, niin se on tosi tiukoilla se talous. Ei siinä ole mitään tuhansien eurojen joustovaraa suurimmalla osalla tavallisista palkansaajista. No tämähän tulee siis aiheuttamaan, nyt me ollaan vielä tosi lämmin päivä, onneksi vähän tuuli, ettei ollut sillä lailla kauhean tukahduttava. Nyt ei ole ihmisiä vielä kadulla, mutta odottakaapa, kun tulee ensimmäiset pakkaset ja syysmyrskyt ja räntäsadekelit, niin jos ihmisiin silloin loppuu rahat ja loppuu kodista lämmitys ja kaatuu pankkilainat niskaan, niin täällä voikin yllättäen olla kadulla todella todella erilainen tunnelma kuin nyt. Nyt on suhteellisen vähän ihmisiä, kaikki on niin kuin periaatteessa. Ollaan me kaikki varmaan, jotka täällä tänään oli, niin ollaan jo valmiiksi vihaisia. Mutta se viha, mikä tulee sitten, kun ihan tavallinen kansa vihdoin lähtee protestoimaan, se on ihan toista. Ja ainakin itse näen tämän tilanteen sillä, että tämä mielenosoitusliike tulevan syksyn ja talven aikana tulee olemaan todella, todella rajuakin. No miten mehän halutaan ihmiset kadulle? Me halutaan ne vaatimaan myös fixitiä, niin kuin tänään
Me halutaan, että Suomi saadaan itsenäiseksi ja loppuu tämä, mihin nämä globalistit nytkin ajaa Suomen kansaa tällä järjestetyllä hyperinflaatiolla, mikä riahuu ympäri Eurooppaa. Ja samalla eurovaluuttana tulee, kun siis on ollut jo pitkään täysin pellevaluutta. Se tulee niin kuin oikeasti romahtamaan luultavasti jo tämän talven aikana. Niin koko rahajärjestelmä menee täysin sekaisin ja ihmiset, niin ihmisillä loppuu toimeentulo laajasti. Ja se mitä mä oon aina sanonut ja minkä takia mä järjestän kansanmikinkin tähän, niin on se, että nyt kaikkien mielenosoitusliikkeiden pitää pystyä yhteistyöhön, pitää pystyä siihen. Ei meidän tarvi olla välttämättä ihan näin, että mä jatkan tässä samassa paikassa, vaan mä voisin voinut pitää samaan aikaankin tuossa viereisellä torilla niille ihmisille, jotka nimenomaan kokee, vaikka Jaana Kavoniuksen linja on erittäin raju. Se on rankka ja se, siinä ei niin kuin todellakaan pyydellä mitään anteeksi, eikä mitään niin kuin sillain, että varmaan kaikki ihan pelkällä ystävyydellä ja rakkaudella me saadaan noi globalisti maanpetturit tuot pois. Ei me saada. Ei ole koskaan maailmanhistoriassa sydänkylteillä muilla varsinaisesti kaatunut. Kyllä se on aina ollut aika raju se hetki, kun kansa tulee ja ne ei enää suostu lähtemään sieltä parlamenttitalolta kotiin tämän niin kuin miekkarin jälkeen. Nyt ei olla tietenkään tänään, ei olla varmaan, uskoisin, jos mä teen tähän sellaisen pysyvän leirin, niin yöllä mulla on ehkä yksi tai kaksi kaveria tässä enää pitämässä leiriä pystyssä, ja huomenna tulee kolme lisää, ja sitten seuraava yö onkin vaikea jo keksi. Mutta sitten, kun se tilanne on se, että tulee tuhansia, kymmeniä tuhansia, ehkä 100 000 ihmistä, niin sillä porukalla voi jo jäädä siihen. Ja se on ainoa keino, millä hallinnot kaatuu, että riittävän iso määrä kansalaisia ei suostu enää poistumaan ennen kuin niihin vaatimuksiin on vastattu. Ja tätä me lähdetään nyt yrittämään. Tietenkin yritetty jo monta vuotta jotkut. Se ei ole vielä onnistunut, mutta nyt tämä tilanne meidät ajettu niin hirvittävään kaaukseen. Koko tämä yhteiskunta, myös terveydenhuoltojärjestelmä on täydessä kaauksessa. Näiden niin kuin myrkyllisten injektioiden takia meillä on sairaat täynnä keskellä kesää. Ei ole minä muuna kesänä koronakesinä ollut. Ei, ne, korona on hävinnyt niin kuin flunssat hävii. Miksi nyt on kaikki niin kuin valtavasti ihmisiä sairaalassa? No ne on nämä piikit sairastuttaa ihmisiä. Ja sitten kun tulee syksyn oikeat flunssat ja influenssat, ihmisille ei vastustuskykyä ja ne on kaikki joutuu sairaalaan. Samaan aikaan hoitajia ei anneta tehdä työtä, jos ei ne itse ota sitä piikkiä, joka täyttää sairaala. Eli ihmiset ei saa myöskään terveydenhuoltoa. Eikö silloin voisi kuvitella, itse ainakin näkisin, että aika moni ihminen, joka ei saa terveydenhuoltoa, ei ole varaa lääkkeisiin, koti kylmenee, ruoka maksaa liikaa, niin mä luulen jopa Suomen rauhallinen kansa, niin riittävässä määrin, että nyt on se hetki, että mä lähden nyt oikeasti protestoimaan. Ja sit kun nämä maa hiljasta lähtee, kiitos, se on ihan toista kuin me, jotka ollaan niin kuin sillä tavalla niin kuin pitkään seurattu, pitkään tehty, pyritty olemaan maltillisia. Ei nämä ihmiset, sit kun niitä tulee enemmän, ei ne ole mitään maltillisia. Niiltä on viety ihan kaikki heidän elämästä. Ja ei se ole silloin enää sitä, että kiitellään kaikkia ja kiitos poliisi. Ei, se on silloin ollaan siinä, että vedetään pataa. Meitä vedetään pataa ja sitten on ihmiset, jotka vetää takaisin. Ja tätä tämä nyt tulee olemaan niin kauan, kun me saadaan tämä taas niin kuin suomalaisten puolesta, niin kuin ihmisiä, jotka haluaa kansalle hyvää. Niin kauan tämä eskaloituu ja menee tosi rumaksi. Menee väkivaltaiseksi. Ja silloin meillä pitää olla myös niitä ihmisiä, jotka sanoo tämän suoraan ja antaa myös koville puheille täällä kansan mikin. Niille, jotka sanoo, että me ei lähdetä tästä mihinkään. Ihan sama, mitä te teette. Ja sen takia näitä on niin kuin, jos lähdetään jostain persuista, lähdetään jostain nyt uusista pikkupuolueista, lähdetään fixit liikkeeseen, sit lähdetään niin kuin meikäläisen miekkareihin, ja mä oon se maltillinen verrattuna. Lähdetään sit niinku Lauri Paavalan miekkariin.
kuulette vähän erilaista puhetta kuin sitten kun Late Paavola tulee. Ei se ole tämmöstä kuin mun, se ei ole laillista puhetta, vaan se on tosi raakaa tykitystä. Ja tällekin ihmisille annetaan nekin puhua. Katsotaan, että niillä on kans se oma porukka ja on äänentoistot. Ja ne tykittää just niin kovaa kuin ne tykittää. Jos ne siitä viedään vankilaa, tulee uusia, jotka tykittää vielä kovemmin. Ja tää ei millään nyt sillä, että niinku näitä rankempia tyyppejä vedetään aina miekkareista puhujilta pois. Ei tää niin korjannu. Tää korjautuu niin, että kaikkein kovimmat, kaikkein hurjimmat tyypit tulee tänne ja sanoo, että tää loppuu. Ja tää loppuu nyt! Sellaista. Eiköhän tässä ruveta kohta lopettelee. Meikä lähtee tonne Jallulle yöksi tänään, että... Mut saa tänne tulla pitää maltillisenkin puheen, täällä on ihan kaikillekin mikki auki. Joo, Jallun luo pitäis lähtee sitten tänään, että... yöpaikkani. Katsotaan tuleeko sieltä jatkot, en tiiä. En tiiä, tuleeko joku pienet jatkot, mut katsotaan. Joo, mä menen tästä vielä. On niin. Pitkä päivä ollut kyllä. On täällä vielä. Täällä ei ole enää paljon porukkaa jäljellä. Olen Ossi Tiihonen, Vapauden liiton puheenjohtaja. Ja tulin tänne ihan ihmisiä tapaamaan. Ihan sen takia osittain, että mä halusin päästä pois tietokoneen äärestä. Tuolla on taas Vapauden liiton sivulla ja mun omien ossitihanen.com blogisivuillaan niin on ollut eilisestä illasta lähtien aika voimakas palveluesto hyökkäys menossa. Aamulla meitä oli 4 ihmistä kiinni ratkomassa niitä ongelmia, mitä siitä syntyy. Ja mä totesin, että mun on hyvä lähteä vähän muualle koneen äärestä. Ja mutta ihan tämmöisiä tuoreita kuulumisia, niin juttelin tuossa tullessani ekonomisti Tuomas Malisen kanssa puhelimessa. Ja hän sanoi, että kannattaa nyt todella varautua ensi talveen, että hänen tietojen mukaan isot yritykset on irtisanomassa paljon porukkaa talven aikana. Siellä kuulemma varaudutaan siihen. Eli tulee työttömyyttä, energiahinta nousee korkealle, sähkön hinta, ruoan hinta. Ei mulla oikeastaan tämän enempää tässä ole sanottavaa. Nyt on yritettävä kaikki mahdolliset keinot vastustaa tätä kehitystä. Kaikki mahdolliset keinot. Eli myöskin poliittinen vaikuttaminen. Me laitettiin tänään taas yksi ehdokas lisää. Meillä on 31 ehdokasta Vapauden liitossa. Ilmastofoorumin puheenjohtaja Simo Ruoho tuli ehdokkaaksi Helsinkiin. Maanantaina tulee seuraava ehdokas ja mä voin luvata, että siitä syntyy varmaan sanomista vähän sen. Mutta näette sitten maanantaina, että kuka se on. Ei minulla tänne enempää. Kiitoksia. Joo, ihan kohta lopetellaan sitten. Tämmöset oli tänään. Väkeä alkanut vähentyä nyt, mutta... tässä pitää ruveta kattoon bussia sitten. Pitkä päivä ollut. Ei ole paljon istuttu. Ei edes junassakaan. Juna oli ihan täynnä ja ei päässyt istuun. Nyt on päin, pitää mennä vähän sitten huilailemaan. Että vähän jaloissa tuntuu. Viikko vetänyt kovaa lenkkiä, niin vähän on jalat kyllä puutuneet. Mutta kiitän kaikkia katsojia ja lahjoittajia, ketä siellä on kattonut, niin tulkaapahan seuraavaan kerran itse paikalle, niin saadaan porukkaa lisää. Ei mulla muuta. Kiitos. Morjens. Hyvää viikonlopun jatkoja. Moro. Panun puhetta, että se tosiaan on näin, että... tai siis on päätynyt ihan samaan johtopäätökseen.